Koppelomälkkä, moikka! Tervetuloa katsoa tätä videoa, joka on Saa mitä haluat kirjaa inspiroimana tehty. Tällä videolla mulla on täällä vieraana Lassilan Tom. Tomin kanssa tavattiin tuossa joitakin vuosia sitten ja reilu vuosi sitten, kun tapasin hänet, niin totesin, että mies on aika montussa omassa elämässään. Ja hän osallistui meidän valmennukseen ja lähdettiin siitä tekemään yhdessä töitä ja on ollut hienoa nähdä se matka, mitä tässä vuoden aikana on tapahtunut, ja nyt on tarkoitus tällä videolla jakaa tämä matka myöskin sun kanssa. Ja tosiaan Tom näyttää nyt hyvältä, kun sä näytit silloinkin hyvältä, mutta sä oot paljon rennomman näköinen ja näkee, että sä oot saanut elämässä asiat kuntoon, koska kyllä. Vuosi sitten sulla oli aika semmoinen iso huoli näkyy susta voimakkaasti, kun sun kanssa jutteli ja oli. Mutta tähän ollaan päästy, ja mä haluan ottaa nyt Tomilta selvää, että mitä kaikkea tässä matkan varrella on tapahtunut, joten tervetuloa matkaan mukaan. Kiitos. Hyvä. Tota, miten menee? Kiitos, hyvin. Voi aidosti sanoa, että asiat ovat hyvin, ja vaikka nyt joku asia olisi niin kuin sanotaanko murheena tai tällaisena näin, niin ne ei ole enää niin raskaita taakkoja tällä hetkellä, vaan niihin osaa asioihin niin kuin suhtautua niin edellailla, että mulla on se perus semmoinen, kun mä tein sen päätöksen, varmaan siihen palataan, mutta mulla semmoinen perusonnellisuus on niin syvällä mun juuressa ja DNAssa ja mun ytimessä täällä näin sielussani, että kaikki vastoinkäymiset ja isokin vastoinkäymiset, mitä tässä on tämän vuoden aikana kanssa ollut, niin ei ne mua niin kuin horjauta sillä lailla, että asiat on hyvin. Ja se näkyykin. Ja kohta kun kuulet Tomin tarinan, niin näette, että tässä on niinku hurjaa juttuja tapahtunut vuoden aikana, että niinku lisää kriisejä tullut kriisien päälle ja miten Joo. sitten niistä on selvitty. Tämä on erityisesti sulle, jos sä oot jossain montussa omassa elämässä, jossain haastavassa tilanteessa, niin kannattaa katsoa tämä haastattelu. Mä uskon, että saat tästä voimaa. Ja Saa mitä haluat -kirjakin, niin se on niille, jotka haluaa muutosta omaa elämää, niille ihmisille tehty, ja siinä on mun mielestä 4 ryhmää, ja se 4. ryhmä on se, että ne ihmiset, jotka on jossakin haastavassa tilanteessa, jossakin todella kovassa montussa. Mä oon ollut semmoista monta kertaa, ja ne opit, mitä mä oon saanut valmennuksista ja itsensä kehittämisen kautta, on auttanut mä pääsemään ylös, ja Tomin tarina on nyt yksi näitä lisää sitten, että miten sieltä pääsee jotenkin nousee. Mä oon tästä innoissani. Jos oot joskus muuten osallistunut meidän valmennukseen tai seminaareihin, niin voi olla, että oot nähnyt Tomin myöskin lavalla meidän tapahtumissa. Eli Näin on päässyt käymään. Niin, Tom on innokas puhumaan, mutta myöskin niin kun mä oon halunnut antaa hänelle mahdollisuuden jakaa sitä tarinaa, koska se on ollut todella inspiroivaa nähdä. Ja se on aina inspiroivaa, kun joku tekee omassa elämässään isoja muutoksia ja pääsee hyvällä tavalla eteenpäin. Joo, ja mä oon halunnutkin nimenomaan siis kertoa, niin kun, että mä koen velvollisuudekseni, että mä kerron tästä eteenpäin. Hyvän pitää antaa kiertää, toivon pitää antaa kiertää, niin tämä ei ole mun salaisuus, vaan päinvastoin. Että jos tästä on jollekin apua, niin haluan ehdottomasti kertoa. Ja kiitos niistä mahdollisuudesta, kun on saanut kertoa. Ilman muuta. Tästä se nyt menee eteenpäin sitten. Kyllä. Ikuisesti. Kyllä. Niin sanotusti. Hyvä. Missä me tavattiin ekaan kerran? Se taisi olla teidän Welt-foorumissa. Oli ekan kerran, sitten mä olin Inception Marketingissa, olin sitten Eriken Miedisin kanssa, siellä me niin kuin tavattiin. Mutta se ehkä se isoin polku mulla lähti sitten niin kuin menemään sieltä Passionista, Passion for Success 2017, kun olin kuuntelemassa sitten siellä ja istuin, sanotaanko, erittäin tummin ajatuksin takarivissä. Mutta että olin kiitollinen niistä ihmisistä, jotka vei mut sinne ja kuuntelemaan. Ja siellähän sitten niin kuin Brian Main oli puhumassa ja varasin sitten niin kuin Brianin seminaariin ja hän ei sitten päässykään ja sitten sä tulit ja pidit sitten rohkea toteuttaa, jolloin se kaikki sitten kääntyi sinä niin kuin viikonloppuna. Mutta että mulla oli vaan semmoinen hassu fiilis, silloin mä muistan niin kuin sen, että vaikka mä olin niin siellä pilven alla syvissä vesissä, niin kun mä kattelin niitä ihmisiä siellä niin kuin lavalla, niin mulla niin kuin heräsi joku semmoinen ajatus, että kun mulla on ollut
niin kuin semmoista vähän niin kuin puhujataustaa 30 vuoden takaa, että mä oon jonain päivänä itsekin tuolla puhumassa ja et cetera. Ja niinhän siinä sitten kävi. Niin, jotenkin ne asiat menee silleen. Joo, joo, mutta se oli hyvä esimerkki siitä, niin kuin, että sit mielen voimasta niin kuin jo vähän siellä niin kuin alitajuntaisesti, eli oli niin kuin se suunta jo vähän näin, mutta että asiathan silloin niin kuin loksahti siinä rohkea toteuttajassa, että sinnehän mä tulin niin kuin tosi, tosi myrkyllisin mielin ja mä olin kuulemma, mä kuulin tämän itse asiassa tässä niin kuin pari kuukautta sitten, että mä olin kuulemma sanonut sulle, Ilkka, silloin perjantaina, mä en itse tätä muista, mutta että mä olin sanonut sulle, että saat olla aikamoinen guru, että sä saat tämän mielialan käännettyä. Ja siinä oli aika monta kirosanaa ennen. Ja niinhän siinä sitten kävi, että se viikonloppu muutti ja ennen kaikkea se oli se yksi harjoitus silloin lauantaina, joka sen muutti. Se oli se tyhjä vihko. Siitä se lähti. Kyllä. Voin mennä, saat kertoa sen tarkemmin. Mutta jotenkin voitaisiin ehkä avata sitä tilannetta, missä sä olit silloin. Että sä sanoit, että sä olit jo Passion for Successissa. Se on meidän vuosittainen pääseminaari. Ja sä olit siellä vähän synkiä ajatuksia. Joku oli siis vienyt sut sinne. Joo. Nykyinen ex-vaimo, silloinen vaimo. Hän on tuossa suoramyynti kuvios mukana ja niissä on paljon niinku tämmöisiä itsensä kehittämisjuttuja, mikä mun mielestä niinku tosi hieno asia, että niitä on mukana ja hänen avekkina sinne sitten meni ja taustahan oli se, että konkurssi takana ja asun iso omakotitalo menetetty siinä vaiheessa ja konkurssivelkaa ihan sitten niin kutsutusti riittävästi ja ne on vieläkin päällä, mutta ne on ratkeamassa niin kuin ne asiat, mutta että semmoinen taloudellinen ahdinko äärimmäisen iso ja kova ja mun kohdalla se tarkoitti sitä, että kun ne taloudelliset maksut tulee päälle ja et cetera, niin mä olin semmoisessa risteyksessä silloin, että niin kuin jäänkö sängyn pohjalle makaamaan, tartunko pulloon, vaan lähdenkö taistelemaan ja mä lähdin sitten niin kuin taistelemaan ja kun konkurssi tuli ja piti löytää duunia, niin mä olin vain 2 päivää työttömänä sitten ja lähdin heti töihin ulkopuolisen palvelukseen, mutta että mä niin kuin mä oon sen todennut niin kuin nyt näin jälkikäteen, että kun tapahtuu joku siis tämmöinen työpaikan menetys tai konkurssi tai avioero tai jotain tämmöistä asunnon menettämistä, mikä tässä oli, niin kuin, oli monta sellaista kuvioa, niin se vaatisi aina sen suruajan, niin kuin sen surutyön tekemisen. Ja mä en päässyt sitä tekemään. Eli mun oli vaan niin kuin laitettava kaikki tunteet niin kuin sivuun ja mä lähdin siitä sitten heti suorittamaan. Eli sängystä ylös. Todettiin vaan, että konkurssi ja perhe tartti niin kutsutusti heti rahaa. Ja se asia, mikä siinä tosiaan niin kuin tapahtui, että kun mä lähdin niin kuin heti ulkopuolisen palvelukseen ja mä olin töissä ja koitin pitää niin kutsutusti vähän niin kuin kulissia niin kuin pystyssä. Niin, ja kun ne asiat jää käsittelemättä, niin mullahan oli tietenkin vihaa ja katkeruutta ja prosessointi kesken ja niin kutsutusti syytöksiä ja eikä se ollut, siis kyllä siellä oli paljon sitäkin, että syyllinen aina kun tapahtuu tämmöinen kriisi tai konkurssi tai näin, niin syyllinen on niin kuin peilissä, että minä olen ollut tekemässä niitä päätöksiä tällainen näin. Tässä oli kyllä paljon ulkopuolisia vaikuttavia tekijöitä ja mä menetin luottamuksen ihmisiin niin kuin hyvin vahvasti ja se oli se, mikä niin kutsutusti, ja mä olin vihanen itsellenikin, mutta että se mikä se, niin kuin se aiheutti niin kuin sen tuskan tai tällainen näin, että oli se, että niitä ei vaan niin kuin päässyt prosessoimaan. Ja sitten se lähtee meneen se kierre, ja sehän oli niin kuin silloin kun me tapasin sinut ja kurssille niin kuin tuli näihin ensimmäisiin seminaariin, niin sitä kierrettä oli siinä vaiheessa jo niin kuin 2 vuotta. Että vaikka mäkin olen opiskellut NLP:tä ja kaiken näköisiä juttuja elämän aikana, mutta sitten vaan ne ajatukset lupes menemään ympyrää ja tarvittiin ulkopuolinen, joka niin kuin sitten poksauttaa sen pois ja niinhän siinä sitten kävi. Mutta että sillä juuri
että jos on jotain tämmöistä asiaa, niin pitäisi vaan koittaa niin kuin löytää ne ihmiset ympärille, joka ottaa sut siitä kuplasta. Mä olin kuplassa. Mä olin tummien pilvien alla. Eli tai siellä pilvessä. niin, että mä olin siellä pilvessä. Että mä niin kuin olen kuvannut sitä asiaa niin, että vaikka mä hymyilin niin kuin jollekin. Ja oli sellainen kulissi, että ei ne niin kuin, silti niin kuin sisällä möyrys ja oli tummaa. Herkät ihmiset aisti, että tuolla kaverilla ei ole kaikki kondiksella, mutta joku ei edes niin kuin tiennyt mistään mitään, että on konkurssit ollut takana tai näin, vaan että piti vaan laittaa kaikki sivuun ja tehdä tulosta töissä ja muutosta, mutta no, se oli kovaa aikaa, mutta se on nyt onneksi takana. Kyllä. Niin, mä voin enää siihen vaikuttaa, mä voin vaan vaikuttaa siihen tulevaan. Ja sekin on niin kuin ollut se tietyllä tavalla niin kuin nyt se oppi kanssa niin kuin tässä asiassa. Tämähän oli ihan käsittämätön vuosi, että tässä vaan niin kuin pelkkää oppia joka päivä. Ja se on niin kuin nastaa, että joka päivä tulee oivalluksia. Tämä on niin kuin tämmöistä oivallusten sarjatulta, sillä edelleenkin käsittelen asioita sieltä menneisyydestä tai tällain näin. Ja tämä, niin kuin, tämä tuskallista välillä, tosi tuskallista, mutta että välillä niin ihanaa, vaikka se on tuskallista. Kyllä. Ja muistan silloin, kun sä tulit, ja nyt jos ajatellaan, niin ihan silloin, kun ekoja kertoja tavattiin just siellä Herkeet Meetsin koulutuksessa, juteltiin enemmän ja näin, niin en mäkään niin kuin tiennyt, että sulla on semmoinen niin kuin tosi raju tilanne. Että aika hyvin sä sen peittää. Mutta sitten niin kuin... Ja mä olin sielläkin niin kuin sillain oma iloinen itseni ja olin lavalla ja niin kuin hommahallussa ja tein paljon kauppaa muuten. Se oli muuten hyvä seminaari. Mä sain sieltä paljon kauppaa Suomeen ja Viroon. Sekin oli niin kuin, siltä osin niin kuin hyvä, mutta että mä olin silloinkin mä olin siellä syvissä vesissä ja onneton ja et cetera, mutta että se oli vaan niin kuin, sanotaanko, no, jenkit sanoo niin kuin game face on, että sä aamulla vaan nouset ja laitat game facein päälle ja sitten meet, teet ja suoritat ja sitten, ja valitettavasti sitten niin kuin, että silloinen vaimo kyllä niin kuin joutui näkemään sen toisen puolen, että kun se game face putoo sitten niillä viimeisillä askeleilla, kun sä pääset niin kuin kotiin ja sitten oot kotona sitten niin kuin passiivinen, niin kuin, että mä en ole koskaan tarttunut alkoholiin tai huutanut ja rähjännyt tai mitään sellaista, mutta että sitten vaan oltiin vähän saamattomia ja passiivisia, mutta lapsista on nyt koko ajan onneksi pidetty huolta ja kaikki on siltä osin niin kuin ollut niin kuin tosi hyvin, mutta että nämä oli vaan niin kuin rankkoja asioita ja sen jäljen se on kyllä jättänyt, että ei ole niin kuin paljon asioita tässä maailmassa, joka niin kuin mua enää niin kuin hätkähdyttää, että niin kuin nahka on ja se on paksu. Että. Joo, kyllä, että kaikkea on niin kuin nähty ja kaikkea on niin kuin koettu ja sitten on niin kuin siis semmoisia elämän raadollisiakin puolia, kun joku joskus soittaa mulle tai sanoo ja että voitko kuvitella, että se sanoi näin tai teki näin niin kuin jotain siis niin kuin tosi huonoja asioita, niin mä sanon, että joo, että mä voin. Että mä oon niin kuin nähnyt näitä tämän elämän kaiken kolikon puolia, eikä tässä olla enää 20-vuotiaita, että tässä ollaan nyt niin kuin 53-vuotiaita, niin kilometrejä niin kuin mahtuu. Aivan. Joo, siis mä mietin sitä, kun selvisit, missä tilanteessa oot, niin se tuntui, että sä oikeasti olet semmoisessa tosi tiukassa kuplassa. Joo. Ja mä muistan, että me käytiin semmoista keskustelua siitä, että muutenkin muistan ne omatkin semmoiset tilanteet, kun mä oon ollut todella syvässä kuopassa välillä kanssa. Niin siinä on semmoinen niin kuin, tavallaan jää ehkä semmoiseen niin kuin ajatukseen, että kuinka pitkään kestää, että sieltä pääsee pois. Ja se näkee aika pitkänä, ja sitten kun näkee, että se on niin kuin todella pitkä aika, sitten tuo semmoisen niin kuin masentavan olon. Joo, siis se oli siis se, että sä et niin kuin tietyllä tavalla niin kuin nähnyt niitä mahdollisuuksia silloin, kun sä oot siellä, että kun siis sanotaanko se velkataakka, se oli niin kuin niin painava, niin kuin siis huom, mulla on sama velkataakka edelleen, ei se ole mihinkään kadonnut, mutta nyt tämä... Pienentynyt vähän. Siis ihan... Ton verran vaan, että niinku mulla on sama niinku
taakka on näin, mutta tässä mä nyt vaan niin kuin nauran ja hymyilen ja on luottavainen, että asiat niin kuin järjestyy ja on tehty niin kuin nyt asioita, että ne niin kuin tästä fiksaantuu ja siltä osin, mutta silloin sä et vaan niin kuin näe niitä, vaan että sä oot siinä kuplassa tai sulla on laput silmillä ja niin kuin sanottu, ne sanotaanko pelastuksen tiet tai siitä ahdingosta ulos, niin ne tuntuu vaan niin kuin niin etäiseltä ja sä et vaan niin kuin niitä näe. Etkä ymmärrä. Mm. Ja niin kuin moni tietäisi kanssa, kun on omissa murheissaan tai joku pohtii jotain tällainen näin, niin ajatukset tuppaa menee vähän niin kuin sellainen niin kuin ympyrää. Ja mä olin siinä ympyrässä. Ja yksi iso asia, mikä mä oon nyt tajunnut tämän vuoden aikana, ja mä teen sen kanssa edelleenkin vahvasti töitä, niin musta oli semmoinen niin kuin viha. Niin kuin, että mä olin katkera ja siis mä olin siis ihan muutamille ihmisille niin kuin näin, mutta mä olin myöskin niin kuin niin vihanen itselleni, että voi siis, että niin kuin että minä niin kuin mokasin ja sitten kun sä oot itse mokannut, niin kuin sitten se on vähän niin kuin sähän oot tässä elämässä kaikkein ankarin, sä oot itsellesi. Ja sitten sen, niin kuin, että miten sä sen käsittelet, sä oot niin kuin mokannut, niin se oli vaan niin kuin semmoista raskasta, josta sitten aasinsiltana se, että asia, jonka kanssa mä niin kuin painiskelen edelleenkin, niin on armollisuus ja anteeksianto. Et siis ne on kyllä niin tärkeitä asioita ja niiden harjoitteleminen ja mitenkä sä niin kuin annat anteeksi ja niin kuin, mitenkä sä opit siitä armollisuutta. Ja ne on ollut mulla niin kuin tämän teemana myöskin tämän vuoden osalta, että mä oon niin kuin myöskin niin kuin sitten, kun tätä matkaa on käynyt ja antanut anteeksi, ja niin kuin joka päivä annetaan anteeksi armollisuutta, kun tämä on tämmöistä tietyllä tavalla niin kuin matkaa ja tulee noita ajatuksia, niin mä niin kuin huomasin myöskin, että mulla on ollut joitakin semmoisia painolasteja sitten siltä osin, niin kuin ihan sieltä niin kuin menneisyydestäkin asti, niin kuin joitakin semmoisia näin, että pitää vaan niin kuin oppia ja antaa anteeksi. Ja mä sitä, mulla oli tässä elämäsi vuodessa Jarkon kanssa, eli Haverisen Jarkon kanssa, siitä Jarkolle kiitos, niin mulla oli hänen kanssaan nyt tässä ihan talvella, oli muutama kuukausi sitten yksi tämä coaching-sessio, mikä siihen kuuluu, niin mulla oli sitten teemana niin kuin anteeksi anto, että mitenkä sä annat anteeksi ja niin kuin että sä vaan niin kuin toteet, että mä annan anteeksi. Ja mistä sä sitten tiedät, että annatko sä sieltä sydämestä niin kuin anteeksi. Ja meillä oli äärimmäisen hyvät keskustelut ja Jarkko antoi mulle semmoisen erittäin hyvän elävästä elämästä olevan niin kutsutusti esimerkin. Ja Jarkko niin kuin sanoi sen, että sitä anteeksi antamista pitää harjoitella ja aloita ihan niin kuin pienestä asioista. Ja se oli niin kuin niin mielettömän hyvä vinkki, sillä mä antelin pitkin päivää anteeksi ihan kaikille, niin kuin, että liikenteessä sattuu tai näin, mutta hän antoi tämmöisen hyvän esimerkin, että mä tuun töistä kotiin ja keittiö on niin kuin ihan kaoskunnossa. Ja mä olisin saattanut ennen niin kuin reagoida siihen, että hei, te kaikki olette ollut koko päivän kotona, miksei kukaan ole laittanut näitä astiat pois, mä joudun ekana niin kuin laittaa niin kuin sen. Niin sen sijaan, että mä tuun vaan siihen, että no okei, tässä on nämä astiat ja mä tunnen vaimoni, että hän on kyllä ahkera ja pitää kämppää kunnossa, mutta hänellä nyt ollut tänään jotain muuta, niin mä laitan nämä nyt tästä pois. Ja no tytöt, ne on vielä teini-ikäisiä, ei ne niin kuin tällainen näin, että mä annan anteeksi, mä teen sen näin. Eli semmoinen niin kuin sama tilanne ja se suhtautumisen muutos, mutta se oli vaan niin kuin se esimerkkinä kolahti niin kuin se, ja sitten mä opin sen, että mä antelen anteeksi pitkin matkaa, siis ihan niin kuin ihan käsittämättömiä asioita pitkin matkaa, niin mulla se sisäinen keskusteluhan on käynyt koko ajan, että mä antelen anteeksi. Kuulostaa tosi hyvältä. Joo, ja sitten on sit toinen teema vielä, mä haluan sille ehkä jatkaa vielä, niin on semmoinen armollisuus. Et niin kuin, ja mä oon niin kuin huomannut sen nyt mun ystävissä, että se miten mä oon niin kuin ihmisenä muuttunut ja tämä mun elämäni on muuttunut, että mulla on aistit niin ulkona, koko ajan, että mä näen niin kuin kaupan kassalla tai mun kollegoista tai ystävistä, että niitä painaa joku tai tällainen. Näin mä aistin asioita, mikä on ollut ihanaa ja mä oon törmännyt nytten niin monta kertaa nytten
viime aikoina sen, että mä oon niin kuin koittanut sanoa mun ystäville, että hei, ole armollinen, että se on voimakas sana ja ennen kaikkea tuo armollinen itsellesi. Että se on kyllä nyt yksi suurimpia oppia. Ne liittyy toisiinsa, mutta ne on silti kaksi eri sanaa ja kaksi eri merkitystä, anteeksianto ja se armollisuus. Mutta ne on hyvin tiiviisti yhdessä, mutta ne on erittäin tärkeitä asioita. Ja mä uskallan väittää, että ne ei ole kaikilla ihan niin kuin hallussa. Ja sitä olisi ehkä hetki niin kuin pohtia sitä. Ja kun me ollaan niin itsekriittisiä, me olemme itsemme niin kuin suurimpia niin kuin kritisoijia tai niin kuin mittaajia, niin se on tärkeä asia. Kyllä, ehdottomasti. Kun mainitsit elämässä vuoden, niin mennään kohta siihenkin. Mutta siinä mulla yksi taustateemoja on just se armollisuus, olla enemmän armollisempi itselle. Kaikki ei mene aina ihan suunnitelmien mukaan ja näin, että siinä on hyvä olla se armollisuus mukana. Joo, siis kun ihmisethän monesti luulee, että se on niin kutsutusti elämään tämmöinen suora tie tai suora matka, mutta se on todellisuudessa, sehän on tämmöinen, se on tämmöinen mutka. Kyllä. Joo. Ja tästä mä muistan, me puhuttiin sunkin kanssa silloin alussa vuosi sitten, että, niin kuin, että siinä nyt on erilaisia kohtia ja kun ymmärtää sen, että niitä erilaisia vaiheita on, että jos sä oot nyt montussa, niin et sä tuu ikuisesti olemaan. Tosin tuut ikuisesti olemaan, jos et sä muuta mitään. Ei sieltä ihan automaattisesti pääse ylös, mutta että jos niin kuin työstää asioita, niin se tulee olemaan vaan väliaikainen juttu. Mutta yksi tosiaan, tai mulla on muutama asia mielessä. Yksi on siis se, että vaikka sulla oli niinku taloudellisesti tosi ahdas tilanne, niin se mihin mä niinku kiinnitän huomiota niin on se, että siitä huolimatta sijoitit itsesi kehittämiseen, mikä mun mielestä on lähtökohtaisesti ollut fiksu idea. Ja silloin tietysti niinku, kun raha on tiukalla, niin pitää miettiä tosi tarkkaan, että mihin sen rahan sijoittaa. Että se tulisi jollakin tavalla, että se on järkevä sijoitus siihen hetkeen. Ne on investointeja. Kyllä. Kyllä jokainen seminaari ja tämmöinen on ollut kyllä niin kuin pohdinnan paikka, mutta että kyllä se ajatusmalli on niin kuin siitä, että on ollut vähän niin kuin varmempaa sijoittamista kuin osakkeisiin tällainen heittomerkkinä, että niin kuin itsensä sijoittaminen, niin se lähtee jo sillä asenteella, että tämä on investointi, tämä ei ole kulu, vaan tämä on investointi ja se tulee takaisin jollain tavalla. Aina sitä ei voi mitata. Niin kutsutusti, mutta se ajan kanssa se tulee aina takaisin. Jos sä oot siellä, niin kun, siis niitäkin on niin kun tapahtunut ja on törmännyt näin, että sä meet johonkin seminaariin ja sit sä vaan niin kun kävelet siellä ehkä kertaa muistiinpanoista, mitä sä teet mitään muutoksia sen jälkeen, niin silloinhan se on ihan turhaa, että niin kun, sen takia nämä maksaakin. Siis on liiketoimintaa, mutta niitä pitääkin maksaa, että se on investointi, että sä sitoudut siihen. Kyllä. Ja siinä mun mielestä on se, että niitä tarvitsee katsoa vähän pidemmällä aikavälillä. Joo, kyllä. Joku juttu saattaa tuntua vähän turhalta, että hetki, minkä takia mä tulin tänne näin. Ja sitten saattaa ymmärtää se vasta myöhemmin. Vähän niin kuin lainatakseni edesmennyttä Steve Jobsia, joka joskus oli opettelemassa jotain näitä kirjoitusta. Joo, niitä. Ja sitten, että miksi mä teen tätä? Ja sitten se ymmärtää vuosia sen jälkeen, kun loi ensimmäisen kirjoitusohjelma Applelle, että no nyt mä ymmärrän näistä kirjasin tyypeistä, mitä sinne kannattaa luoda ja näin. Että se voi vasta ymmärtää myöhemminkin, sillä niiden sijoitusten arvo on mun mielestä vähän niin kuin, että jos joku osake tuottaako se, niin se sijoitus tiedetään heti. Joo. Mutta sitten jos sijoittaa johonkin koulutukseen, niin sä et saa sitä heti tietää koskaan, että oliko se arvokas tai kuinka arvokas se oli. Mä itse tiedostan sen, että miten tämä mun elämäni on muuttunut. Niin tämähän on muuttunut hirveän nopeasti. Ja mä tiedän, että mä oon niin kuin vähän, voi sanoa, poikkeuskin tietyllä tavalla. Että asiat voi muuttua, mutta joskus ne ottaa vähän enemmän aikaa. Mutta meillä jokaisella on oma matkamme. Jokaisella on oma tarinamme. Ja mähän nykyään puhun aina matkasta. Että mä niin kuin käännän sen sillain, että ja mä oon sen todennut, että mä ennen katsoin sitä määränpäätä, niin kun, että mä tuijotin sitä määränpäätä aina. Ja sit vähän niin kuin sitku elämää, että sit kun mulla on toi ja sit kun mulla on toi tai sit kun mulla on toi, niin sitten on ehkä onnellinen tai sitten on jotain. Se ei välttämättä onnellisuus, mutta näin, mutta että nyt mä ajattelen mun elämääni niin kuin, että tää on matka
ja mä nautin tästä matkasta ja mä tiedän, että mä en pääse koskaan perille. Niin kun, että ja sitten niin kun se määränpää, että mä en pääse koskaan perille, niin se on tuolla jossain, mä en sitä niin kun sure ollenkaan, ja nyt mä oon tällä matkalla, ja nyt mä asettelen tähän mun matkaani sitten vähän semmosia niin kun välitavoitteita, ja nekin on niin kun välitavoitteita, ne ei ole lopullisia tavoitteita, että kun mä saavutan jotain elämässäni, niin sitten siellä on niin kun seuraava juttu olemassa, ja mulle oli siis, kun Mä en ole päässyt niinku selville siitä, että mistä se tuli niinku sekin, mutta että niinku sana tavoite oli mulle aikoinaan niinku semmoinen niinku negatiivinen juttu. Mutta että voi että, kun mä olisin niinku oppinut positiivisen tavoitteen niin kutsutusti niinku nuorempana jo, niin tämä elämä olisi niinku kääntynyt niinku eri lailla. Mutta että onhan näitä vuosia nyt tässä jäljellä, että mitään on vielä niinku menetetty, mutta että nythän tässä on, niinku, kun on päässyt tämmöiseen niinku, sanotaanko heittomerkille, viisauden lähteelle vähän niin kuin tässä omassa elämässä ja ajatuksissa, niin mulla on kotona 14- ja 16-vuotiaat tytöt ja 23-vuotias on niin kuin nyt lentänyt pois kotoa, mutta meillä on aivan fantastiset keskustelut hänen kanssaan ja nyt mä pääsen jakamaan niin kuin näitä mun oivalluksia ja viisauksia. Mä voin vaan niin kuin heitä opastaa ja kertoa, he elää oman elämänsä, tekevät omat virheensä ja se on ihan fine, mutta että jos mä edes niin kuin jonkun kolhun tai jonkun virheen ehkä elämän viisauksella, niin voin niitä auttaa ja välttää, niin mulla on tosi hyvä olo. Ja ihan varmasti. Joo. Pystytkin. Hei, mennään vähän tarkemmin sinne sun tarinaan. Siis se, mitä tässä on tapahtunut, sä oot käynyt nyt sitten Tom päätyi mukaan meidän elämäsi vuosi valmennusohjelmaan tai jäsenyyteen, joka on siis kirjaimellisesti kestää sen vuoden. Toukokuussa se alkoi silloin. Kyllä. Rohkea toteuttajasta. Joo. Ja rohkean toteuttajan Tom päätyi sillä tavalla, että piti tulla Brian Maynin Shinein, joka valitettavasti me otettiin perumaan. Ja sitten, koska mulla on vähän sillä tavalla, että siinä oli tulossa ihmisiä, niin mä ajattelin, että no, koska mä koin, että se oli ikävä, mutta se on yksi ainoita juttuja, mitä me ollaan koskaan jouduttu peruuttaa. Ja kun tehtiin se sitten, se oli tosi vaikea päätös. Ja mä ajattelin, että pitää tehdä sitten jotain korvaa. Mä en ollut monen vuoteen järjestänyt rohkeita toteuttajaa, joka aikanaan itse asiassa X-Factorissakin kilpailleen Hannan kanssa, joka oli siis kakkosena X-Factorissa, Hannan kanssa järjestettiin aikoinaan rohkea toteuttaja. Ja mä ajattelin, että mä järkkään sen uudestaan ja sitten se oli loppujen lopuksi huippujuttu muun muassa sillä tavalla, että en tiedä, mitä se Brianin juttu olisi tehnyt sulle, mutta Siis en tiedäkään, mutta että nyt tässä niin kuin tämän vuoden aikana on nyt ajatellut tämmöistä niin kuin kohtaloa ja et cetera. Ja mähän soitin sulle vielä, kun sieltä tuli se tieto, että Brian ei saavukaan ja et sä nyt varsinaisesti puhunut mua ympäri, mutta että vakuuttelit, että hei Tom, tämä voisi olla sulle se juttu ja onneksi mä sitten tulin ja Ja taisin mä antaa takuu, että jos ei sitten ole. Varmaan annoit kyllä takuukin, ja sitten mä tulin, ja se alkoi silloin perjantai-iltapäivänä, ja rupeaa itkettää, mutta mehän aloitettiin se silloin sillä, että me esiteltiin itsemme, ja siinä oli kaksi esitellut mua aikaisemmin jo, ja sitten mä esittelin itselleni, ääni petti ja tällainen näin. Ja sitten, en nimiä mainitse, mutta sitten nyt toinen näistä, joka oli jo esitellyt itsensä, hän pyysi, että saisinko mä esitellä itselleni niin kuin uudestaan. Että Tomppa laittoi niin kuin nyt tämän riman ja tason niin kuin oikealle tasolle, että ketä mä yritän tässä niin kuin kusettaa, hän sanoi. Ja sitten hänkin esitteli uudestaan ja sitten me mentiin se koko rinki esiin ja sieltä tuli niin kuin hyvinkin kovia ja henkilökohtaisia juttuja heti silloin perjantaina, että se ei ollut vaan niin kuin se mun tarina, mutta se porukka vaan niin kuin yhdistyi siinä perjantaina niin kuin niin fantastisesti ja silloin me niin kuin sovittiin, että kaikki se, mikä niin kuin tapahtuu sen seinien ja sen viikonlopun aikana, niin ne pysyy sitten niin kuin meidän kesken. Ja voi että ja voi hurja, niin kuin, kuinka hienoja ystävyyksiä siitä viikonlopusta syntyi ja kaikkea niin kuin käsittämättömin asiat. Sieltä löytyi mun tuleva työpaikka, joka sitten toteutui 8-9 kuukautta myöhemmin, että mun tuleva työnantajakin oli siellä joukossa. Ja enkä tiennyt siitä mitään, ja mikä oli niin kuin mun mielestä tosi hienoa, että hän on nähnyt minut kaikkein raadollisimpana, niin kuin, että ei mitään salaisuuksia. Kyllä jo ei tarvitse kertoa sitä erikseen. Ja sitten se oli tosiaan, se oli ainutlaatuinen viikonloppu ja se lauantain harjoitus
oli se, joka sen kaiken muutti sitten, että... Ja sitten lähti niin kuin se muutos. Joo. Se on ehkä mun mielestä semmoinen... Niin. Tai... Se viikkojuttu pitäisi kertoa, että kerroks mä sen nytten vai... Kerro vaan. Joo, eli siis me saatiin... Kun yleensä ollaan seminaareissa, niin odotetaan kurssimateriaalia ja sellainen niin kuin perinteisesti. Ja mä näin, että sulla oli siellä viikkoja ja jotain näin. Mä sanoin, että nyt me saadaan se kurssimateriaali sitten. Ja hitsi vieköön, me saatiin tyhjät vihot. Ja mä olin niin kuin, että mitä. Ja sä sanoit sitten, ja kello oli, mä muistan niin kuin nämä kellon ajakin vielä. Että kello oli siis niin kuin lauantai 5 ja sanoit, että joo, että... Menkää kirjoittamaan niin kuin nyt tulevaisuuttanne, että 5 vuotta eteenpäin näin, että te olette niin kuin elänyt nyt 5 vuotta eteenpäin ja te olette saanut ne kaikki tavoitteet elämässänne, mitä te olette halunnut. Eli kirjoittakaa ikään kuin sillain, että ne on kaikki toteutunut. Te elätte, että jos sä oot niin kuin 5 Oscarin voittaja, niin kirjoita, kun sä olisit voittanut ja ne 5 Oscaria ja näin. Ja se oli siinä mielessä niin kuin mielenkiintoinen juttu, että kun ihminen saa vihon ja aloittaa kirjoittamaan, niin silloinhan aina aloitetaan sivulta 1 kirjoittamaan, niin mähän aloitin sivulta 5 kirjoittamaan jostain kumman syystä ja mulla rupesi heti niin kuin, juttu lentämään 45 minuuttia niin kuin mä kirjoitin näin ja me oltiin muistaakseni tunti 15 varattu siihen. Mä olin 45 minuuttia sitten kirjoitin ja ei ollut mitään ongelmaa niin kuin suoltaa tekstiä, mutta sitten yhtäkkiä mulla tuli semmoinen totaali pysähdys. Sitten mä niin kuin tajusin, että mä en pääse tänne niin kuin siihen 5 vuoden niihin juttuihin, että mä en vaan pääse sinne, ellei mä muutu niin kuin nyt. Ja sen takia mun alitajunta oli jättänyt sinne 5 tyhjää sivua. Ja sit mä kirjoitin sen, että mä muutun nyt ihmisenä, että musta tulee onnellinen ja niitä asioita mä siihen kirjoitin ja listasin sitten ylös ja kirjoitin sitten sen 45 minuuttia. Te muuthan olitte lopettanut jo ja te olitte mennyt sinne jo ja sä huutelit siellä, että hei, voitko tulla? Ja mähän siellä niin kuin hikihatussa niin kutsutusti kirjoitin vielä. Ja sitten mä tulin teidän ryhmän luo ja mä kysyin, että saanko mä lukea tästä niin kuin nyt tämän pätkän, mitä mä niin kuin yhden pätkän kirjoitin. Ja mä muistan aina sen, että mä luin sen ja mä olin vähän niin kuin näin, että mä luin sen ja en uskaltanut katsoa ylös, mutta mä muistan aina sen, että kaikki itki. Ja mä muistan sen, että mulla oli ikään kuin paras kohteliaisuus, että mä olin koskettanut jotain syvää siinä kirjoituksessa, oli se, että sullakin oli silloin kyyneleet silmissä. Ja sit sä sanoit, niin kun mä muistan vielä, mitä sä sanoit, että vau, että niin kuin hienosti kirjoitettu, hienosti oivallettu. Eli että niin kuin mä hiffasin ja kaikki muutkin niin kuin tajusivat, että nyt, niin kuin, nyt tapahtui jotain. Ja niinhän siinä sitten kävi, että se asiat muuttui siinä viikonloppuna. Mä muistan sen jo, että mä olin hyvällä tuulella sen lauantain, sunnuntai, maanantaina mä menin töihin ihan erilaisena ihmisenä ja sitten 4 viikkoa myöhemmin, kun mä en enää muista, mikä koulutus se oli, mutta ne, jotka oli ollut mun kanssa siellä rohkeassa toteuttajassa, niin nehän sanoi, että eihän ne mennyt tunnistaa mua. Niin kuin, että oli varmaan niin kuin samat vaatteet ja tällainen näin, mutta että se olemus oli vaan niin kutsutusti muuttunut niin radikaalisti jo. Ja mä itse niin kuin tiedän, että se oli se viikonloppu, se oli se harjoitus, se oli se hetki ja se oli se vihko. Ja mä en palannut siihen vihkoon. Ennen kuin sitten niin kuin 8-9 kuukautta myöhemmin Passion for Successissa, kun sä pyysit mua puhumaan, niin ne oli mennyt niin syvälle ne kirjoitukset. Mä en ollut käynyt siinä vihossa siinä välissä ollenkaan, vaan että ne oli vaan niin kuin syöpynyt. Ja yksi iso asiahan oli siinä, mitä mä kirjoitin, oli auki. Ihan oli se, että mä muutun nyt ja mä olen onnellinen tästä hetkestä eteenpäin. Ja sitten mä kirjoitin myöskin se, että mä olen joka päivä onnellisempi kuin se edellinen päivä. Ja sillä me niinku varmistetaan, että se mun onnellisuuskäyrä vaan kasvaa koko ajan. Ja se on niinku nyt se semmoinen perusonnellisuus. Se on niin syvällä, että sitä ei niinku tarvitse mikään murtaa. Kiitos. Se oli huikea viikonloppu. Kiitos. Asiat voi muuttua hetkessä. Siis nimenomaan, että ne lähtee sieltä hetkestä. Niin kun tavallaan just se, että
mikä tarvitsee mun mielestä ymmärtää, niin on se, että juu, se sun velkataakka ei muuttunut mihinkään. Sä sanoit tuossa aikaisemmin, että se on edelleen. Niin se, se on edelleenkin. Niin, siis, niin. Se, kaikki siis, niin kuin, heittomme, kaikki paska on edelleen niin kuin olemassa, niin kutsutusti. Ja ne ei ole muuttunut miksikään, ja sen jälkeen on vielä, siis avioerokin on tullut tota, noin, mikä on niin kuin surullinen asia. Ja, mut, elämä, vaan niin kuin, elämä vaan jatkuu, mutta että ja mä koen itse hyvin voimakkaasti, kun mäkin olen opiskellut NLPtä, NLP-präkkäriä ja masteri ja tällainen, eli minussa on ollut sitä tietoa itsessäni poikkeuksellisen paljon ja näin, mutta vaikka mä olin itse opiskellut näitä erilaisia asioita ja näin, niin mä en silti päässyt siitä kuplasta niin kuin ulos, vaan että mä tarttin siihen jonkun ulkopuolisen jutun, mutta että se vaan mulle kertoi tota noin se, että mä olen sanonutkin niin kuin leikillä, että mä olen säästänyt niin kuin 10-15 vuotta terapiaa. Ja mä olen aidosti sitä mieltä, sillä ja kun NLPtä on niin kuin tehnyt ja opiskellut ja muutenkin tätä elämää, niin mä niin kuin käsitin niin kuin sen asian näin, että mitä mulla niin kuin tapahtuu näin, niin mä vaan niin kuin olen todennut sen, että mulla vaan johdot meni vaan eri lailla sen viikonlopun jälkeen ja kytkennät meni jotenkin sillä niin kuin pikauusintana ja et cetera. Ja niin kuin sanottu, ei ne murheet sieltä ole minnekään kadonnut, mutta se mun suhtautuminen niihin asioihin on vaan niin kuin muuttunut niin radikaalisti. Ja kun ihminenhän monesti kantaa niin kuin murheita täällä sydämessä ja sattuu johonkin ja niin me kannetaan tuskaa niin kutsutusti kehossamme, niin mulla oli niin kuin päässä. Kun joskus kysytään, että kun ahdistaa, niin mistä se tuntuu niin rinnasta tai näin, niin mulla se oli niin kuin täällä päässä se ahdistus ja ei se ole siellä niin kuin enää. Eikä tämä nyt tarkoita sitä, että mulla on niin kuin elämää niin kuin dippidippidii niin kuin joka päivä, mutta että tämä perussuhtautuminen on vaan niin kuin niin erilaista näihin asioihin ja murheisiin ja tällainen näin, mutta se mikä mä oon niin kuin itsekin hämmästynyt, että niin kuin se päätös siitä onnellisuudesta oli niin kuin, että se päätös oli niin kutsutusti niin vahva, että mä oon vaan niin kuin niin syvällä tasolla onnellinen, niin kuin, että se on niin kuin, siis se on, sitä mä oon niin kuin itsekin niin kuin hämmästellyt, että niin kuin välillä on semmoinen olo, että koskahan tämä loppuun, niin kuin se on sitten pitää patterissa niin kuin vielä jäljellä, että ja mä niin kuin, nyt sitten omaa esimerkkiä näin, niin mä oon välillä niin kuin sanonut, ravistellut mun ystäviä ja kavereitakin, niin kuin, että hei, että kaikki on hyvin, että tota noin, että se onnellisuus, että se oppi, onnellisuus on vain päätös. Se on niin kuin ehkä tämä, niin kuin nyt tämä ydinpointti tässä näin, että aidosti se onnellisuus on vain päätös. Joo. Kyllä, se voi silleen sanoa. Päätös olla onnellinen tai päätös olla olematta onnellinen. Joo, nimenomaan. Ja sä elit sinne tavallaan niin kuin semmoisessa omanlaisessa kuopassa kurjuudessa. Joo. Ja se, mistä se valmennus siis rohkea toteuttaa, niin se on sitä, että sä uskallat olla se ihminen, joka sä oot, ja sä uskallat niin kuin unelmoida vielä isompia asioita. Ja se on se, missä mä niin kuin työnnän ihmisiä tekemään rohkeampia valintoja. Ja siellä oli moni semmoisessa vähän niin kuin vastaavassa tilanteessa, että oli tosi niin kuin tiukassa tilanteessa omaa elämässä. Joo, joo, ja sä sanoit tuossa nyt niin kuin tärkeän asian, joka on meidän tässä kulttuurissa ja meissä suomalaisissa. Ja nyt mulla tuli oivallus. Niin kuin nyt ding ding, näkyykö täällä jotain tähtiä tota noin. Ja se osittain niin kuin on semmoista, että me ei uskalla unelmoida ja me ei uskalla sanoa niitä asioita ääneen niin kutsutusti, että mitähän toi niin kuin nytten ajattelee. Ja mullakin oli tota noin niin kuin siinä mun syyllisyyden niin kuin taakassa sitä, että kun sä oot tehnyt Suomessa konkurssin, niin sä oot niin kuin joku kriminaaloroisto tai näin, kun kaikki konkurssit eivät ole niin kuin sinusta johtuvia tai että siellä voi olla ulkopuolisia tekijöitä tai näin. Ja se suhtautuminen esimerkiksi Suomen ja Amerikan välillä on niin kuin niin radikaali, että sä oot Jenkeissä, kun sä oot tehnyt tota noin konkurssin, niin sä oot niin kuin sankari ja se on rekrytointiperuste, että hei, sä oot käynyt elämänkoulua läpi, you are a good guy, tuu tänne hommiin, mutta Suomessa lyödään syyllisyyden leima. Ja mäkin kannoin sitä niin kutsutusti sitä syyllisyyden leimaa myöskin niin kuin harteillani, että kun ihmiset ei niin kuin
osalta niin kuin dream big, ja se mikä siinä viikonlopussa oli ainutlaatuista oli se, että niin kuin siellä pakotettiin niin kuin ajattelemaan asioita, ja just se, niin kuin se pääharjoitus niin kuin esimerkiksi lauantaissa oli, että kirjoittakaa ne asiat sillä, että olette niin kuin saavuttanut ne, niin kuin ne villeimmät jutut, ja sittenhän meillä oli se aivan fantastinen illallinen sitten, että ne asiat, mitkä me oltiin niin kuin haaveiltu ja toivottu, että mitä me ollaan 5 vuoden päästä, että jos sä oot Nobelin voittaja 5 vuoden päästä ja se oli sun haave, niin sä yhtäkkiä pamautit siellä illallisessa, että ne kaikki, mitä te kirjoititte nyt, niin teidän pitää esittää sitä roolia illallisella. Ja mä muistan aina ne ikimuistoiset illalliset, että siellä oli kaiken näköisiä Oscar-voittajia, Nobel-palkinnon saajia, ydinfyysikoita ja tämmöisiä niin kuin pöydän ympärillä, että oli niin kuin kiva tutustua niihin ihmisiin uudestaan sen illallisen aikana, että no kuka sä oot ja mitä sä teet ja se oli hauskaa, mutta se on se mielen voima. Ja kyllä. Joo, ja mä muistan aina sun puheen sieltä illalliselta. No mä en sitä itse muista, mutta se on hyvä, jos sä muistat. En mäkään muista tarkalleen, mitä sä puhuit siinä, mutta mä muistan, että sä mä muistan, että mä puhuin ja otin tilanteen haltuun. Joo, ja se oli tosi kiva. Ja siinä on siis hyvä pointti jokaiselle, joka katsoo tätä. Että niin kun, ja erityisesti tuommoisessa tilanteessa, missä niin kun, ihan sama, jos sä oot vastaavassa tilassa kuin Tommi, että niin kun tosi pohjalla jossakin, niin sieltä pitää uskaltaa rohkeasti kuvitella itsensä pois, jotta sieltä on mahdollisuus päästä pois. Ja sitten se lähtee siitä, että ekaksi sun tarvitsee saada mieli pois sieltä tilanteesta. Joo, ja se oli se ykkösasia mulla, niin kun, että se saatiin pois sieltä. Ja nyt niin kun saa mitä haluat kirjassa ja saa mitä haluat valmennuksessa, siellä niin kun, ennen kuin me lähdetään tekemään mitään muutoksia elämässä, niin mä painotan siellä sitä, että ekaksi onnellisuus ja sitten vasta tehdään. Että jos et saa osaa olla onnellinen ekaksi, niin se ei tule tulemaan niiden muutostenkaan myötä. Joo. Ja sama niin kun, että jos sä odottasit onnellisuutta siihen, että kaikki velat on vaikka saatu pois. Joo, niin. Ja se oli varmaan, niin kuin, toi oli hyvin niin kuin sanottu, että se oli, monella se on niin. Se oli sitä sitku-sitku-elämää, sitten kun. Ja mä olin varmaan niin kuin just siinä, että sitten kun näin. Joo. Ja niin kuin, se, mitä me ei niin kuin tiedetä, mä aloitan saa mitä haluat kirjan sillä, että minä tai sinä emme tiedä, että mihin tämä kirja tulee johtamaan. Et kukaan ei tiedä sitä. Sä et tiennyt, kun sä tulit sinne valmennukseen, että mihin se tulee johtaa ja näin poispäin. Se, että sä päätit siellä olla onnellinen ja tehdä sen muutoksen omassa elämässä, sä et tiennyt, mihin se johtaa. Se johti aika nopeasti hyviin asioihin. Et se johti siihen, että sä pääsit aloittaa elämäsi vuoden, mikä oli sulle semmoinen, että sä et olisi voinut sitä taloudellisesti tehdä, mutta ihmiset, oli paikalla ihmisiä, jotka näki, että Tom tarvitsee jeesiä ja ne halusi tukea niin, että sä pääsit aloittamaan meidän kanssa elämäsi vuoden. Ja nyt me ollaan siis sen takia, niin kuin ollaan päästy käymään tämä vuoden matka ja sitä kautta sä oot käynyt monta kertaa saa mitä haluat valmennukseen ja monet muut valmennukset. Siis se oli ainutlaatuinen lahja ja niin kuin ihan käsittämätön juttu. Niin. Ja tämä on niin kuin just jokaiselle, joka on siellä pohjalla, mä haluan sanoa tämän, että niin kun, sitä on vaikea ehkä uskoa siihen, että niitä hyviä juttuja tulee, jos on niin kun laitettu ihan pohjelmaan. Ja sä sivutit hyvin niin kun sitä, että niin kun näkee isoja juttuja ja sen mahdollisuuden, niin mä uskon niin voimakkaasti nyt, niin kun, että mä oon oppinut, kun tämä on niin kun, ollut niin käsittämätön tämä vuosi ja tämä matka, mitä tässä niin kun oppinut ja saanut oivalluksia, niin mulla on hyvin vahva usko siihen, että kun sä mietit sun mielessäsi niin kuin niitä tulevaisuuden kuvia, että mitä tapahtuu ja millä autolla sä ajat niin kuin, ja tällainen näin, että kun sä kuvittelet näitä tulevaisuuden juttuja sun mielessäsi, niin sun elämä lähtee vaan menee niin kuin siihen suuntaan, että mullakin on niin kuin, ihan niin kuin hurjaa juttuja, että mä nyt tässä videolla voi aukaista, niin kaikkia mielikuvia on, mutta että mä niin kuin elän siellä tulevaisuudessa mun mielessäni monta kertaa, että kun mä ajan autolla, ja siinä on vähän niin kuin siis, nyt haluan niin kuin tarkentaa, että ne ei ole haaveita,
vaan että ne on, niin kuin siis, ne on haaveita, mutta ne on myöskin niin kuin tavoitteita, ne on mielikuva. Mä elän sitä mun elämääni siellä tulevaisuudessa. Ja se on ehkä semmoinen tärkeä niin kuin ihmistä niin kuin oivallus ja asia näin, että joo, että mä nyt kun käytän, että joo, että haaveillaan, niin kuin, että mä ajan joskus vaikka nyt tällä Mersulla tällainen näin, niin se on niin kuin haaveilemista, mutta että mulla on se sama, niin kuin tässä mä haaveilen siitä Mersusta ja tässä mä haaveilen siitä Mersusta, mutta tässä on niin kuin, tässä ja tässä on erittäin suuri konkreettinen ero siellä mielessä, että mä tiedän, että mä tuun ajamaan ja mä elän sitä hetkeä, että mä oon siinä autossa, mulla se avaa ja mä haistan sen nahan ja tällainen näin ja tunnen sen ratin ja niin poispäin. Niin siinä on semmoinen vivahdeero ja tämä on se ajattelumalli, joka mä niin kuin opin ja tajusin ja jota mä oon niin kuin kehittänyt vielä. Ja sulta mä oon niin kuin oppinut, sä puhut jokaisessa valmennuksessa siitä, että me voidaan täällä mielessä tehdä ihan mitä tahansa. Hmm. Niin kuin, että mikään ei rajoita niin kuin mitä täällä mielessä nähdään tai koetaan tai mielikuvitus kuvitellaan tai näin. Ja se on ollut yksi semmoinen oppi, joka mun on pitänyt kuulla tämän matkan aikana tai vuoden aikana moneen kertaan. Että ja siinä on se etu vielä, että jos niin kuin pelottaa sanoa asioita ääneen, mitä tässä suomalaisessa kulttuurissa niin kuin monasti on, niin kukaan ei näe sitä, mitä sä ajattelet siellä pään sisällä. Että se on vaan niin kuin sun juttus. Kyllä. Ja välillä on hyvä sanoa niin kuin joitakin asioita, mutta kyllä mullakin on niin kuin tilanne taju, että mä niin kuin sanon, niin kuin kelle mä sanon mun suurimmat haaveeni ja kelle mä en sano. Että kyllä mä kestän nyt vähän, niin kuin, ei se ole sitä, että mä niin kuin häpeisin sitä, mutta että mä vaan niin kuin intuutio tai joku niin kuin sanoo, että hei, tällainen näin. Mutta että mä, niin kuin, mä tuun olemaan kansainvälisellä lavoilla puhumassa, niin, kuin, niin se on yksi semmoinen haave ja mä oon niin kuin visualisoinut sen asian jo. Ja mä tiedän, että mä oon jonain päivänä siellä. Mm, kyllä. Mielessä saa tehdä asiat just niin kuin tahtoo. Ja se on, niin kuin, niin. Se on ihanaa ja siihen pitää heittäytyä. Ja kyllä. Mikä oli ihanaa rohkea toteuttaja viikonlopussa, niin me heittäydyttiin. Niin kuin, myöskin ne ujoimmat, niin kuin, että no en mä nyt kehtaa tai näin. Niin siis se niin kuin, sinä onnistuit ja kiitos siitä, että sä loit siihen ryhmään sellaisen ilmapiirin, että ne kaikkein niin kuin hiljaisimmatkin olivat niin kutsutusti täpöillä mukana. Ja se on niin kuin sen hienon tunnelma ja kouluttajan ammattitaito, että päästään semmoiseen fiilikseen, että saadaan ne hiljaisemmatkin niin kuin mukaan. Mutta tässä elämässä pitää heittäytyä. Mitään, kukaan ei tuo sulle mitään, ellei sä itse tee tai heittäydy. Kyllä. Joo, se on just näin. Ja jotenkin poimin tuosta muutama asia. Yksi on se, että mikä on hyvä ymmärtää, kun mä sanoin, että tätä saattaa katsoa moni semmoinen ihminen, joka on just siellä montuspohjalla ikävässä tilanteessa, ja osa jutusta saattaa mennä vähän yliikin, niin mä haluan, että sä uskot siihen, että niinku, tavallaan, että sä myöskin aikaisemmin, sä olit luonut sen, että sä sait tehdä niin kun päässäsi ihan mitä vaan. Mm. Että sä et sä olit opiskellut aikaisemmin mielentoimintaa, niin sä tiesit sen. Että joo, minussa oli se tieto ja viisaus, niin, mutta niin, silti. Niin se, että se, niin kun, se, miten sä käytit sun mieltä, niin oli se, että sä loit sitä kaikkea tuskaa. Ja sitten mä otan sua vaan muuttaa se, että, niin kun, että uskalla ajatella, sä voit kuvitella ihan mitä vaan. No. Eikö sun tarvitse tietää, että miten se tapahtuu, mikä on saa mitä haluat ajatuksen ja valmennuksen ytimessä. Että sun tarvitse tietää, miten ne asiat tapahtuu. Joo, toi on tärkeä asia, että ei tarvitse ymmärtää. En minäkään ymmärrä kaikkea, mitä tässä on tapahtunut. Mä vaan otan kiitollisena vastaan, että tämä on vaan tapahtunut. Kyllä, ja nyt jotta ei mennä tähän puolelle, niin sillä tavalla, että asiat vaan tapahtuu, niin Tom on tehnyt myös paljon asioita. Ja saa mitä haluat, vaan myöskin se on erittäin tarkasti sitä, että sun ei tarvitse tietää siinä vaiheessa, kun sä mietit, mitä sä haluat. Siinä vaiheessa sun ei tarvitse tietää, miten ne asiat tapahtuu. Mutta sitten siinä on erittäin tärkeänä se, että mitä sä teet seuraavaksi. Ja sitä mä aina painostan. Jos joku on jumissa, ei pääse eteenpäin, mitä sä teet seuraavaksi. Ja niin, no, voi jutella siitä. Joo. Toinen juttu, mitä mä haluaisin ehkä korostaa katsojalle, niin on se, että sun mieli oli siellä tulevaisuudessa. Joo, se oli, niin siellä, se, niin. Se oli siellä liian pitkällä. Joo, sä kuvittelet, mitä sä haluat tehdä ja sä teet sitä edelleen, mutta sitten mikä on se toinen puoli, mitä sä et sanonut nyt samassa lauseessa, mutta mitä sä toistit aikaisemmin, on se onnellisuus nytte. Mm. Eli sä oot sekä nyt tässä hetkessä nauttimassa tästä elämästä ja onnellisuudesta. Sä et ole enää elämässä siinä sit myöhemmin tulevaisuudessa. Sitkussa. Mutta sä uskallat kuvitella rohkeammin sen, että mitä
sä haluat sun elämässä tapahtua. Joka tuo myöskin niin kuin erilaisen sen onnellisuuden tähän hetkeen. Näin mä ainakin uskoisin. Joo. Ja, siis, ja sitten oli myös yksi semmoinen juttu, jonka mä olin kuullut aikaisemmin. Ja se tuli vasta niin kuin mieleen, niin toi sunkin hyvä tuttu sminkkisen Sami, niin hän aikoinaan sanoi, että mikä on stressi. Stressi on niin kuin sellainen asia, joka on siellä tulevaisuudessa, jota sä niin kuin ajattelet tässä näin, kun se on siellä tulevaisuudessa. Sä stressaat jotain sellaista asiaa, mikä ei ole edes tapahtunut niin kutsutusti, ja se on siellä jossain. Niin sekin mulla tuli niin kuin mieleen, että mä voin niin kuin nyt näillä asioilla, mitä nyt just tehdä, vaikuttaa siihen, että tuleeko mulle sitä stressiä siellä joskus tai ei. Ja sitten yksi iso asia, mikä mä haluan tuoda esiin, mikä tässä mun ajattelumaailmassa ja elämässä on niin kuin muuttu, niin on tämä läsnäolo. Niin kun, mä en aidosti niin kun tiennyt, mitä ihmiset niin kun höpötti, niin kun, että mikä on läsnäoleva eläminen ja ajattelu ja tällainen näin. Että olihan mä niin kun happy camper onnellinen ja eli niin kun tietyllä tavalla niin kun hetkessä, mutta kyllä niin kun tämä mun hetkessä elämisen niin kun taso on ihan erilainen kuin ei vaan nyt puhuta tässä murhejaksosta, vaan silloin kun mulla meni niin kuin elämässä muuten hyvin, niin kuin, että firma pyöri ja lapset ja kaikki näin ja tällainen näin, niin se, siis se hetkessä eläminen, niin se on nyt niin, kuin niin eri tasolla, ja kun elää siinä hetkessä ja asiat ja ihmiset ja kohtaamiset ja aistit on vaan niin, kuin niin eri lailla hereillä ja ollut niin kuin ihan huikeita kohtaamisia, kun me on sunkin kanssa puhuttu ja aikaisemminkin puhuttu siitä, että tunteet vuotaa. Eli musta vuosi niitä negatiivisia fiiliksiä, negatiivisia tunteita, mutta nyt musta niin kuin vuotaa semmoista rakkautta ja läsnäoloa ja lämpöä ja mä katson ihmisiä silmiin ja mä oon läsnä, niin nyt on ollut niin kuin siis ihan käsittämättömiä hienoja ihmiskohtaamisia. Ihan siis tuntemattomien ihmisten kanssa, mitä erilaisissa niin kuin paikoissa ja niin kuin semmoisia kohtaamisia, niin kuin, jotka on johtanut kyyneliin, niin kuin, joko itsellä tai niin kuin vastapuolella. Ja niin kuin, ja se on tullut siitä läsnäolosta. Sä uskallat olla sinä. Niin, mä uskallan olla minä ja niin kuin avoin ja niin kuin siis sillain, että kun puhutaan myöskin niin kuin, mä olin kuullut The Law of Attractionista ja Secret-leffasta ja tällaisia näin, Secret-elokuva, Salaisuus, se on Netflixissä, suosittelen sitä lämpimästi kaikille, niin se on vahvistunut mulle niin kuin se, että mitä sä ajattelet ja mitä sä tunnet, niin niitä asioita sä niin kuin vedät puoleesi myöskin ja sekin on niin kuin vahvistunut mulla kyllä niin, kuin niin voimakkaasti, ja niistä on tosi paljon esimerkkejä niin kuin tämän vuoden aikana, että niin kuin mä oon niin kiitollinen niistä mahtavista kohtaamisista, mitä ihmiset, niin kuin mä oon kohdannut tämän vuoden aikana, ja sitten mä oon ollut puhumassa, kiitos sinun nyt, ja ollut kertomassa näitä tarinoita, ja sitten ne palautteet mun puheesta, mutta myöskin niin kuin siitä, että mitä ne mun niin kuin sanat on vaikuttanut ja sitten se kohtaaminen siellä niiden puheiden jälkeen niin ollut aivan niin kuin huikeita juttuja, että pystynyt koskettamaan jotain ihmistä johonkin muutokseen, niin se on hieno asia. Ja mä uskon, että tämäkin tulee jeesaa monta ihmistä. Et kiitos, että uskallat jakaa ja haluat jakaa. Ja pitää olla nöyrä. Joo. Se, mistä mä haluaisin jutella sun kanssa, niin on se, että mitä tässä nyt sit vuoden aikana on tehty. Koska tässä on niin Tommo hyvä esimerkki siitä, että käyty kaikki valmennukset, mikään niin, ei ole jäänyt välistä. Niin, ja just se, että sä oikeasti sä otit sen lahjan vastaan ja sä hyödynnit sen. Ja tässä mä voisin kysyä, että moni ihminen on huonossa tilanteessa ja hänelle tarjotaan apua, niin oot sä ottanut sitä apua vastaan. Ja koska aika usein sitä tarjota. Ja nyt niin kun Tomin tarinassa on mun mielestä hyviä esimerkkejä, on se, että sä uskalsit kertoa niistä huolista. Joku toinen olisi saattanut siinä samassa valmennuksessa niin kun jättää kertomatta. Mutta sä kerroit, että missä tilanteessa sä ihan oikeasti olet. Mä olin rehellinen. Niin. Ja sä otti myös muitakin kertomaan, että oikeasti, niin kun jos mä nyt sanon, niin elämä ei ole ihan ok, vaan niin kun tää on todellisuus, mitä mä elän. Ja sitä kautta pystyy saamaan apua. Ja no, saa mitä haluat valmennuksen kolmas kohta on se, että ihmiset on ne, kenen kanssa me
toteutetaan asioita. Ihmiset on ne, kenen kanssa me noustaan ylös. Ja sä otit sen niin kuin tosissas ja oot ottanut apua vastaan ja ihmisiä ympärille. Mutta siinä nyt myöskin kaikki saa mitä haluat kirjan lukijoita ja kaikki, jotka on jossain, lukee jotain itsensä kehittämisen kirjoja, käy valmennuksissa, niin mä haluaisin niin kuin auttaa ymmärtämään sen, että ei luoteta vaan siihen, että se on se yksi juttu, vaan meidän pitää rakentaa jollakin tällaista polku. Mä en olisi ikinä päässyt tähän pisteeseen, jos mä olisin lukenut aikana vaan sen yhden kirjan, sen asennekirjan, sillä, että no, jaa, tämmöistä. Tai mä olisin vain käynyt yhden seminaarin tai valmennuksen, vaan siitä on tullut tietty jatkumo. Jollakin tavalla myöskin tulee mieleen se sanoa, että kun sä sanoit, että sä olet käynyt paljon juttuja, mutta ne ei niin kuin auttanut siinä tilanteessa, missä sä olit, niin on mun mielestä tärkeää ymmärtää. Mä ajattelin sen sillä tavalla, että ne samat jutut, mitä sä oot osannut esimerkiksi hyödyntää hyvänä päivänä, ne ei välttämättä toimi, kun on vedetty kunnolla pataan. Silloin se vaatii erilaisen energian, voiman niin kuin opetella käyttämään niitä samoja hyödyllisiä juttuja. Vaikka niin kuin, että tavan arkisessa elämässä osaisi olla onnellinen. Sitten kun vedetään kunnolla pataan, niin se unohtuu. Niin, se unohtuu. Mutta sä voit opetella sen sielläkin, niin kuin sä teit. Joo. Sä opettelit olemaan onnellinen siitä tilanteesta huolimatta, missä olit. Ja mä en tiedä, kun mä oon tehnyt ihan samaa, niin kuin, että mä olin tehnyt se jo aikaisemmin, niin se helpotti tavallaan niitä. Mäkin olen muutamassa semmoisessa tilanteessa tuntuja, että kyllä mä heitin, tai niin kuin, että joku toinen olisi saattanut heittää itsensä jojoon siinä tilanteessa. Joo, ja kyllä siis mullakin on ollut jojo-ajatuksia. En mä sitä niin kuin kiellä ollenkaan mutta niin kuin kaikki, jotka saa pataan, niin se on inhimillinen niin kuin osa sitä ajatteluhetkiä, niin kuin synkkinä hetkinä, että mites tästä näin, mutta aina on se toinen mahdollisuus. Aina on se toinen risteys. Kyllä. Ja tässä niin kuin helposti ihminen vertailee tässä, että onko mulla huonompi tai parempi tilanne ollut. Mutta siis kun sillä ei väliä, että mikä se on, vaan sillä omalla henkilökohtaisella kokemuksella. Et me ei voida verrata Tomin kanssa, että kummalla on ollut vaikka rankimpia elämäntilanteita, koska loppujen lopuksi puhutaan tunteista. Ihan sama, että mitkä ne ongelmat on, niin se tunne vaikuttaa kaikista voimakkaimmin, että kuinka pohjalla tuntuu oleva. Ja sillä mä tiedän, että sä oot nyt vahvempi ja mä oon vahvempi niiden haasteiden takia, koska kun noussut sieltä kerran, sä sanoit, että se on paksu nahka. Tunnistin sen itsekin, niin että kun joskus miettii, että miksi fiksu ihminen tekee niin hölmöjä valintoja. Joo, siis se nahka on paksu, mutta se on silti herkkä. Joo. Mä olen elämälle herkkä, mutta että niin kun, että se on niin kuin... Se on vähän eri asia. Joo, mutta niin kun, että se ei tarkoita, että mä koe tai ota asioita itteen, mutta se suhtautuminen on vaan niin kutsuttu erilainen. Ja se on yksi asia, mitä mä oon kanssa huomannut tässä iässä jo, että meillä kaikilla on niin kuin joku tarinamme tai ristiretkemme tai näin, mutta kun ne ei vaan näy ulkopuolelle. Totta. Joo, ja nyt kun mä oon itse avautunut ja ollut avoin niin kuin näissä jutuissa ja tällainen näin, niin ihmiset on niin kuin tullut, niin kuin, kun et sä tiennyt mun kohtaloa, niin nyt ihmiset on lähestynyt mua niin kuin omilla kohtaloilla. Eikä mä, niin kuin mun kavereita, bisnestuttuja tai näin, niin mä en niin kuin tiennyt, että voi helkkari. Miksi et sä koskaan kertonut? Niin ne, ei kukaan näe sitä ulospäin. Ei sitä nyt tarvitse tiedottaa, niin kuin, että me on joku tämmöinen näin, mutta me ollaan vaan, mä en tiedä, onko se nyt vaan me suomalaiset, vai me ihmiset muutenkin niin kuin halutaan välillä vähän pitää kulissia ja et cetera. Mutta, mä uskon, että se on globaali juttu. Mäkin luulen kyllä, että se on vaan ihmisen luontoon sellainen, niin kuin, että tippadappadaa, kaikki on niin kuin hyvin ja ei olla rehellisiä itsellensä. Ei olla rehellisiä itsellensä. Kyllä. Se on se avainjuttu. Se on ihan totta. Ja rehellisyys auttaa. Jaakkola Joni kirjoitti justiinsa meidän blogiin. Joni tulee meidän Pass of Force Accessin puhumaan. Niin kirjoitti meidän blogiin jutun siitä, että rehellisyys on se ensimmäinen juttu, kun lähdetään muutokseen. Joo. Ja mä allekirjoitan ton niin täysin. Ole rehellinen itsellesi. Kyllä, että sieltä, että okei, tämä on se tilanne, ja älä mieti sitä, että miksi ihmeessä fiksu ihminen tekee jotain itselleen tällaista, että johtaa itsensä tämmöiseen tilanteeseen. Se kävi jo, että sieltä sitten rehellisyydelle ylös. Mutta voitaisiin jutella vähän tästä, mitä tämän vuoden aikana on tapahtunut, missä sä oot käynyt, osallistunut, minkälaisia juttuja sä oot sieltä saanut, mitkä on ollut merkittävimpiä juttuja sun tiellä tämän vuoden aikana eteenpäin, koska
vaikka se muutos lähti sieltä yhdestä, niin sitten tässä on kuitenkin tapahtunut. Mä en tiedä, missä sä olisit, jos et sä olisi jatkanut sitä matkaa. En minäkään tiedä. Sen mä tiedän, että mä olisin niin kuin paremmalla tiellä, mutta että olisinko niin kuin näin pitkällä, niin en todellakaan. Että kyllä niin kuin muutos tarvi. Niin kuin se hieno asia tässä vuodessa on ollut se, että sä oot tavannut näitä ihmisiä, jotka on samalla matkalla ja samoja valmentajia ja coachia ja jokut kurssit on tullut noin kahteen kertaan ja tämä tarvii vaan toistoa, että ajan ja tapojen voima on mun mielestä hyvä esimerkki nyt tässä ihan päällimmäisenä sen takia, että sehän oli viime syksynä ja nyt se oli keväällä uudestaan ja mä tarttin siinä kohdassa niin kuin sen toisen kerran, että kun kaikki ei mene niin kuin ekalla kerralla jakeluun tai oivalluksiin tai näin, ja nythän mulla oli ajo ja tapojen voima, niin se oli hyvin voimakas mulla, että mähän tein kaksi asiaa. Mä tein mun heräämistrategian siellä, eli mä kirjoitin auki mun ensimmäiset 30 minuuttia aamulla, niin kuin, että jotta se päivä lähtee oikein käyntiin, niin mähän kirjoitin ihan niin kuin minuuttiaikataulu, että mitä asioita teen, ja sitten se ehkä oli vielä niin kuin tietyllä tavalla vielä semmoinen isompi asia, eli mä lopetin sokerin käytön. Eli että kun sulla oli se paperi ja kaavake, niin kuin ne eri tilanteet, ja mulla oli siis sillä, että mä en vetänyt Fatserin sinistä päivässä tai yhtä panteripussia päivässä, mutta mä otin karkkiin niin kuin joka päivä niin kuin pikkasen. Se oli niin kuin sit sillain, että mä kävin tankkaamassa autoni, niin mä otin siitä Fatserin sinisen patukan, tai mä kävin Alepassa ja ostin päivällisaineet, niin oli pari lakupökköä tai tällainen, ja saattoi juoda 2-3 energiajuomaa ehkä viikossa, ja oli vähän semmoisessa niin kuin sokerikierteessä, tietyllä tavalla sokerikoukussa, niin ajan ja tapojen voimasta, mä en edes nyt tiedäkään, onko nyt joku 8-9-10 viikkoa, kun se oli, mutta että sokeria, en ole yhtään karkkia niin kuin nostanut, ja yhtään niin kuin energiaa juomaa en ole juonut sen jälkeen. Jäätelön, mahtavaa. Jäätelön kyllä otan tai pullan, tämmöisen, jos se tulee niin kuin kohdalleen, mutta että niin kuin, se mikä oli, niin kuin, kun nämä jokut asiat, niin nämä on niin, kuin niin käsittämättömän niin kuin yksinkertaisia. Mä muistan esimerkiksi semmoisenkin niin kuin lauseen, kun sä sanoit esimerkiksi että sieltä kaupasta, että niin kuin, älä sit kävele sen karkkihyllyn edestä. Niin dorkalta kuin se kuulostaa, niin mistä no, ja mä en ole kävellyt sitä käytävää enää sen jälkeen. Mä käyn siinä lähi-Alepassa ja Sittarissa ja Lidlissä, niin mä en yksinkertaisesti enää kävellyt edes sitä. Niin kuin näin. Mutta mun piti vaan kuulla se. Ne jokut asiat on niin käsittämättömän yksinkertaisia. Toisto. Joo, siis ne yksinkertaiset asiat on ne, mitä mä painotan aina. Ja ne on ton kirjankin ytimessä. Että asiat ei välttämättä ole helppoja, mutta ne on niin kuin yksinkertaisia. Ja toihin liittyy niin kuin niihin sääntöihin, että jos sä laitat säännöksi, että karkkihyllyn väli ei mennä, niin sitä karkkia päättyy paljon vähemmän ostoskärryyn. Joo. Kun siitä tulee lähes mahdotonta. Tosin kauppahan tekee tosi hyvää duunia markkinoinnista. Niin, siis ne tekee loistavaa duunia, mutta siitä vielä niin kuin sä oot meille niin monta kertaa sanonut esimerkiksi nyt näin, että jos mä oon nostanut vaikka nyt sen suklaapatukan, ja että missä kohtaa sen voi niinku pysäyttää. Se voi pysäyttää se, että mä en mene sitä käytävää pitkä, mutta jos mä nyt oon sattumalta nyt ostanut sen, niin se voi vielä pysäyttää siinä, että se on ostanut, eli heittää roskikseen. Ja jos mä nyt vaikka sattumalta on nyt vielä aukassut sen, mutta kun se ei ole vielä suussa, niin tässä niitä paikkoja pysäyttää se prosessi on niinku niin monta, niin sekin oli tietyllä tavalla kyllä niinku oivallus, että niinku, että se voi vielä tässä vaiheessa sen voi pysäyttää. Ne yksinkertaiset asiat, ne on niin kuin tämmöiset näin, ne on yksinkertaisia. Jenkithän sanoo, keep it simple, stupid, ja niin se pitää olla, KISS-periaate. Kyllä, joo, se on ihan hyvä. Ja se oli hyvä katsoa, meillä yksi yhteistyökumppani on tuonut tänne karkkirasioita, ja sitten sä kattelit, ja sitten laitat sen takaisin. Sitruunan lakritsia vielä. Niin. Mä oikein haistoin sen, mutta ei tehnyt edes tiukkaa. Ja. Siis mä niin kuin katoin sitä karkkiaskiin, mutta ei niin kuin. Mutta kyllä se teki tiukkaa tuossa välillä. Mutta tämä oli nyt hyvä esimerkki taas, päätös. Kyllä. Ja nyt niinku tiedoksi kaikille, mä en siis ohjaa, että johonkin karkittomaan elämään, vaan niinku, niin. Jokainen on tehnyt ja omat päätökset. Tämä liittyy siis ajan ja tapojen voima valmennukseen, joka yksi osa niinku saa mitä haluat valmennuksen jälkeen olevista valmennuksista. Saa mitä haluat valmennuksen, me kirkastaa mitä sä haluat elämässä. Ja sitten osa jatkaa sen jälkeen.
eri osavalmennuksiin tai lähtee elämäsi vuosijäseneksi, joka on ideaalisesti sitten hyvässä jengissä, tehdään hyviä asioita omaa elämään ja näin. Niin se oli tärkeää muuten sitä ajatapojen voimasta. Sä korostit sitä, että ota vain yksi ja tee yksi muutos ja tee sitä 3 kuukautta. Äläkä ota niin kuin mitään uutta niin kuin, tai yritä niin kuin montaa juttua. Että nämä on yleensä semmoisia niin kuin isoja juttuja ja isoja valintoja. Et mäkin olen siis yrittänyt pois sokerista kauan. Mutta nyt mä tiedän, niin kuin, nyt mä oon niin todennut, että nyt mä niin kuin toteutuisin. Mä en ole karkkilakossa, enkä mä missään sokerilakossa, vaan mä vaan käytän enää sokeria. Niin, siinä on vivahdeero. Kyllä. Se on sama kuin moni yrittää tupakasta pois. Ne on tupakkalakossa, mutta se ne vaan niin kuin käytä enää tupakkaa. Kyllä. Niin. Joo. Ja tämä on mielenkiintoista kuulla. Mä haastattelin tuossa just Petriä, joka oli kanssa aika ikävässä tilanteessa. Ja tuli sitten osallistumaan Saa mitä haluat -valmennukseen. Hän kertoi, että hän pääsi sieltä ylös sen takia, että hän tajusi, että jos hän keskittyy yhteen asiaan, vaikka on moni asia rempaalla, niin jos hän keskittyy yhteen asiaan ja hoitaa sen kuntoon, niin sitten hän pystyy sen jälkeen hoitaa taas seuraava. Ja se ensimmäisen asian muuttuminen, ja se vaikuttaa moneen asiaan. Se kertautuu sitten. Kyllä. Ja sillä, että tuommoinen, että sä lopetat vaikka sokerin syön, niin mä uskon, että sillä yhdellä muutoksella on taas sit monia vaikutuksia muualle elämään. Että se kenties antaa lisää energiaa. Joo, niin kyllä. Ja sillä, että sä saat lisää energiaa, niin se on todennäköisesti vaikuttanut taas muihin asioihin omassa elämässä. Painokin on jo pudonnut. Niin. Hierojakin on huomannut sen, että mun niin kun kroppa on erilainen. Se sanoo, että se on kiinteämpi, että se ei ole niin pöhöttynyt enää esimerkiksi. Mä kysyin, että ootko huomannut, että kehossa tapahtunut joku muutos. Mä käyn hänellä 2 viikon väliin ja sanoin, että joo, on. Mutta mä jätin sokerin pois, niin sit se oli aijaa. Se oli kyllä se sitten. Tosi hyvä. Ja tosiaan Saa mitä haluat -valmennossa ja kirjassa mä haluan painottaa sieltä, että sitten kun lähdetään liikenteeseen, niin sä mietit, mitä sä haluat ja valitset sieltä sen yhden asian. Ja sitten sä luotat siihen, että se tulee vaikuttaa kaikkialle muuallekin elämään. Pelkästään se yksi muutos. Ja usein me ei uskalleta tehdä tätä valintaa, vaan niin kuin yritetään vähän kaikkea säätää. Ja se on yksi suurimpia esteitä. Joo, ja sit on niin kuin asioita, mitä mä oon niin oppinut tämän vuoden aikana, niin yksi sana on tämmöinen, niin kuin, tai se on 2 ajatusta, mä haluaisin niin kuin jakaa, on baby steps. Että muuta semmoisia pikkujuttuja ja prosesseja vähän tässä koko ajan. Ne on niin kuin, mikä mua auttanut. Että mä muutan niin kuin mun jotain juttuja ja rutiineja ja tällainen. Ne on ollut mulla niin kuin tärkeitä asioita, joka on liittynyt myöskin niin kuin, että joskus jos lopettaa kerrasta tai jotain tällainen, niin se voi olla liian rajua, kun ei tiedä aina mikä se on, mutta pikkuaskeleet, baby steps. Mites mulla on muutama kysymys mielessä. Jos voit vielä kertoa, jos nyt jatketaan vielä toista, että niin kuin, mitkä on tavallaan ollut ne merkittävimmät asiat vielä tuon vuoden aikana, mitä sä oot ehkä oppinut tai käyttänyt tuossa. Ja se oikeastaan toinen kysymys on se, että sulla on varmasti ollut siellä tiukkoja tilanteitakin. Että se ei ollut vaan silleen, että yksi onnellisuuspäätös ja sitten kaikki meni hyvin, vaan siellä on ollut niitä heikkoja hetkiä, teille tuli erokin ja kaikkea. Niin millä sä tavallaan selvisit näistä kaikista tilanteista eteenpäin? Niin kun voit vastata tässä vähän niin kuin mihin haluat. Mutta joo, siis laaja kysymys. Siis, niin. No yksi on ollut baby steps. Että mä oon niinku miettinyt joitakin pikkujuttuja, asioita, mitä mä teen eri lailla. Sitten on ollut myöskin niinku semmoinen iso oivallus, joka on tullut niinku sen ymmärtämisen kautta. Ja kun on lukenut asioita ja on käynyt näissä koulutuksissa, niin on ollut se vastuu siitä muutoksesta. Niin se on minulla itselläni. Kukaan ei tee sitä muutosta minun puolestani, vaan mun itse pitää näitä niin kuin tehdä ja kantaa vastuu siitä. Ja siihen niin kuin löytyy sitten semmoinen sana kuin kurinalaisuus. Ja sitten tämä on niin kuin ehkä voi olla monellekin yllättävä asia niin mä oon yksinkertaistanut mun elämääni. Niin kuin, että niin kuin, et, mä oon keskittynyt niin kuin, mä oon jättänyt turhia kaverisuhteita pois, jotka ei ole niin kuin, ei rakenna eikä tue mua. Mä oon valikoinut vähän mun Facebookia, kenen kanssa mä niin kuin teen. Ja,
Ja sitten sä oot puhunut siitä usein ja muutkin tota, noin coachit ja valmentajat ja viisaat ympäri maan on niin kuin puhunut semmoisesta asiasta, niin kuin, että ne viisi ihmistä, jotka on sun ympärillä, se on se klisee aina, se viisi ihmistä. Mutta että mä oon niin kuin katsonut vähän sitä niin kuin laajemmin, että ne ihmiset, joiden kanssa mä olen tekemisissä, saanko mä heiltä jotain tai ei. Ei tämä elämä nyt aina tarvitse olla, että mun pitää saada heistä niin kuin jotain, mutta että kun mä olen niin kuin siinä jamassa ja mä olen matkalla ylös tai näin, niin ketkä on samalla matkalla, kellä on samat intressit, kuka haluaa, niin ketkä on positiivisia ja ketkä niin kuin muutoksia. Ja mulla on ihan siis, mä olen etuoikeutettu siinä, että mulla on paljon niin kuin ystäviä ja kavereita ja laaja niin kuin tämmöinen piiri, mutta että kyllä niin kuin siellä on ihmisiä, jotka varmaan niin kuin ihmettelee, miksei Toppa ole soittanut pitkään aikaa. Ja siihen on ollut syy. No edelleenkin mun ystäviä, mä rakastan heitä, mutta että mä vaan tiedän joka kerta, kun mä sinne soitan, niin puhutaan negatiivisista asioista tai siellä valitetaan tai näin. Niin mä oon yksinkertaistanut elämää ja sitten yksi tärkeä asia, joka minun kohdalla on toiminut nyt, ja se on nyt ennen kaikkea se on nyt korostunut tämän kevään aikana, kun tämä nyt on ollut tämmöinen prosessi, mutta että mulla on niin kuin tämmöinen sanonta nyt, ja mä oon sanonut se nyt itse asiassa tässä muutaman viikon sisään aika monta kertaa mun ystäville, kun nyt puhelin rupeaa mullekin soimaan, että hei, on huono olo ja tällainen näin, ja mielellään annan omia vinkkejä ja neuvoja, niin se monasti se viisaus tulee hiljaisuuden kautta. Eli me eletään nyt tässä, niin kuin tässä kännykkämaailmassa, fasee, WhatsAppia, ja sä oot niin kuin onlinena koko ajan ja koko ajan niin kuin tavoitetaan, mutta että jotta sä niin kuin kasvat ja jotta sä saat oivalluksia, jotta sä ymmärrät asioita, niin pitää olla välillä niin kuin hiljaisuudessa ja hiljaisuuden kautta ehkä tavata ketään. Jos sä oot niin kuin parisuhteessa ja sulla on lapset, niin se puoliso hoitaa niitä, että sä saat sitä omaa aikaa ja niin kuin pääset niin kuin sitä tutkimaan. Joo, siis toi hiljaisuusjuttu, niin se on oikeasti tosi tärkeä, ja mä luulen, että se vaan korostuu koko ajan. Et kiitos, että toit sen. Yksi lause siitä, että se, kun saatat sen hiljaisuuden, niin sehän tarkoittaa tietyllä tavalla itsekkyyttä, eli sä oot silloin itsekäs, ja silloin se sun ulkopuolella lähellä olevat ihmiset ei välttämättä aina niin kuin ymmärrä sitä, kuinka tärkeää se niin kuin on, mutta se vaan pitää ottaa se hiljaisuusaika. Ja se hiljaisuusaika on parasta aikaa. Kyllä. Ja se on tietysti hyvä kommunikoida mulle ihmisille, että nyt ottaa sellaisen. Sitten mä koen, mä en tiedä miten se sulla on ollut, mutta joskus ihmiset sulkeutuu, kun ne on ongelmallisessa tilanteessa, jolloin on hiljaisuus myöskin siinä samaan aikaan. Joo, kyllä. Ja nyt me puhutaan kuitenkin eri hiljaisuudesta. Joo, hyvä huomio. Se on täysin eri hiljaisuus. Kyllä. Et semmoinen, missä pääsee purkaa stressiä. Yksi asia, mitä mä oon oppinut paljon viimeisten vuosien aikana, on meditoinnin tärkeys. Ja meditointi lyhyesti siis se, että sä lait silmät kiinni ja oot hiljaa. Tai niin kuin mä sanoin, että silmät kiinni ja turpa kiinni. Joo. Että se auttaa niin kuin purkaa stressiä, niin ja sitä hiljaisuutta. Sitten mä oon opetellut kans, niin kun mä en ole niin kurinalainen vielä sen meditoinnin kanssa, kun mun pitäisi olla ja olisi hyvä olla. Mutta viimeksi tänään, ennen kuin tänne tulin niin mä meditoin noin 10-15 minuuttia meidän konttorilla. Sillä mä tulin suoraan töistä tänne. Hyvä. Tosta mä tykkään. Töissä ollut silmät kiinni. Heti tulee ensimmäinen ehkä mieleen, että no ei nyt voisi olla töissä silmät kiinni. Mutta on monia työpaikkoja, kouluja, jossa ihmiset meditoi ja sillä on hurjan hyviä positiivisia vaikutuksia. Joo. Ja niin kuin se, mulla on ollut monia työttömiä mun valmennuksessa, ja sitten kun usein kun näkee ne, niin se näkee, että niillä ei ole asiat hyvin. Niin sillä mun mielestä, mitä huonommin sun asiat on, niin sitä enemmän sun tarvitsee kiinnittää huomiota siihen, että sä voisit vaan hyvin. Koska ne huonovointi yleensä tulee niistä ulkoisista asioista, on se sitten parisuhteesta, raha-asioista, työpaikan ongelmista, mistä tahansa haasteista. Niin joo, ne on siellä olemassa, mutta siitä huolehtii siitä, että on itsellä hyvä olla. No, Jouni Jaakkola, muistaakseni, hän kävi kerran puhumassa, niin hänellä oli se First Beat-mittauslaite, joka mittaa kaikkia kehon signaaleja pari vuorokautta, ja hän oli meditoinut siinä, niin se näkyi niissä käyrissä, että se oli niin kuin keho rauhoittanut ja tällainen näin, että se näytti sen slaidin, niin se oli ihan niin kuin mustaa valkoisella, että se vaikuttaa vaan kehoon. Kyllä.
Mä en itse asiassa ole tehnyt sitä testiä, mutta täytyy ottaa se listalle nyt. Joo. Tehdä. Hyvä. Mitäs muita meidän elämäsi vuoteen kuuluu? Siellä on mielenhallintaa, opetellaan perusjuttuja mielenhallinnasta, mistä mä uskon, että on hyötyä omassa elämässä, oma elämän ohjaamisessa. Sitten meillä on se ajatapojen voima, sitten meillä on rohkeuden voima, mikä on vähän eri juttu kuin se, missä olit silloin rohkeassa toteuttajassa, mutta kanssa sitä rohkeutta haetaan siellä toteuttaa itseään. Ja sitten on ihmissuhteiden voima, miten me rakennetaan ihmissuhteita. Ja vielä päivän suhteelle parisuuden valmennus. Joo, aivan fantastinen päivä. Että mähän, mä en tiedä muistaakseni, mähän soitin silloin, kun se oli viime syksynä. Oli päiväsuhteelle. Mä niin kuin soitin edellisiltana, sä oot, hei, avioero on nyt päällä, että voiko sinne tulla yksin. Ja sä olit, että joo, tuu vaan, että siellä on muitakin, jotka on yksin, ja sitten se oli muitakin elämäsi vuodesta, jotka oli siellä niin kuin yksin, ja siis se oli niin kuin niin fantastinen päivä vaikka mä olin yksin ja eroamassa ja tällainen näin, mutta siellä oli, se oli oikein myöskin niin kuin semmoinen oivallusten päivä kokonaisuudessaan, ja siis mä suosittelen niin sydämeni pohjasta kaikille sitä päivää, mutta etenkin pariskunnille niin kuin suhteessa oleville ihmisille, että se on niin, kuin niin, niin hieno päivä ja se oli niin kuin positiivinen yllätys. Ja Tara Lange, hän on niin syvällä mun sydämessäni, että mä oikein liikutun. Että niin kuin se rakkauden tikapuut, että se mitä hän niin kuin kertoi siitä ja tällainen näin, niin kuin se aukas niin, kuin niin monta semmoista niin kuin oivallusta ja ymmärrystä siinä niin kuin tilanteessa, missä mä olin ja meidän parisuhde oli siinä tilanteessa ja et cetera. Ja nythän oli ihan tässä muutama viikko sitten, niin oli uudestaan se. Niin nytten, tässä on niin kuin se hienous. Ihan samat esiintyjät, voi sanoa aika lailla oli samat niin kuin kalvot ja puheenvuorot ja tällainen näin, mutta että kun sä kuulit sen nyt niin kuin toista kertaa, niin sieltä niin kuin kolahti niin kuin niin eri asiat, että se oli fantastinen niin kuin päivä ja mä olin taas siellä yksin, mutta että joku kerta mä oon siellä jonkun kanssa. Se päivä tulee vielä. Sittenhän tuossa elämäsi vuodessa niin siinähän on kans niin kuin saa mitä haluat valmennukset tulee niin kuin pari kolmeenkin otteeseen, että mä oon niissä ollut kahdessa ja kolmannessa mä taisin olla sillä, että mä olin sen tokan päivä, mulla oli toinen juttu silloin päällekkäin, sinä ekana päivänä. Mites nyt kun moni semmonen, joka on lukenut Saa mitä haluat kirjan tai näin, niin katsoo tätä videoa, mitä sulle on jäänyt nimenomaan Saa mitä haluat valmennuksessa, miten se on jeesannut tässä vuoden aikana? No Saa mitä haluat, niin se auttoi niin kutsutusti konkretisoimaan ja miettimään niitä asioita, mitä mä haluan niin kuin muuttaa. Siillähän niin kuin pakotetaan siihen, että mikä on nyt se aihe tai asia, joka mä haluan niin kuin muuttaa. Ja se ei välttämättä ole aina niin kuin niin helppo. Ja siinähän me listataan niin kuin nytten muutamia, onko se viisi aihetta, niin kuin, että mitä me halutaan muuttaa ja sitten lähdetään niin kuin kyselemään sitten pareittain, että mitä lähdetään sitten muuttamaan ja et cetera. Ja kaikissa tämmöisissä niin kuin näissä kursseissa ja varsinkin siinä Saa mitä haluat olla, on se, että se pakottaa sut niin kutsutusti ajattelemaan. Ja se ei välttämättä ole, se on niin kuin tärkeää huomioida se, että se asia, mikä sä luulet on sinulle tärkeä, mikä sinulla tulee ensimmäisenä mieleen, niin se ei välttämättä ole se, niin kuin se tärkein juttu. Ja sitten ehkä vähän aasinsiltana muutenkin, nyt kun tulee jotain ajatuksia ja tämmöisiä näin juttuja, sulla tulee joku fiilis pintaan, niin kysy siltä, miksi tällainen näin. Se ei, siellä ei välttämättä aina se eka asia, ei ole se totuus, mutta että Saa mitä haluat valmennuksessa, niin on ollut se prosessi, kun siinä on oppivihkoja, siellä pakotetaan niin kuin positiivisesti, heittomerkissä pakotetaan, että tehdään näin ja sitten mikä siinä on ollut kans niinku mielettömän hieno on ollut se tunnelma ja se fiilis siellä, että siellä on samanhenkisiä ihmisiä, jotka haluaa muuttaa jotain asiaa elämässä. Ja sitten kun sä kuulet muitten, niin kuin, mitä ne haluaa muuttaa, kun se tehdään välillä pareittain, niin se on ollut niin kuin huikeita juttuja. Ja mä muistan varsinkin niin siitä mun ekasta Saa mitä haluat valmennuksesta se
pari työskentelyä. Mulla oli yksi rouva siinä mukana ja me ollaan nyt Facebook-kavereita oltu siitä lähtien. Ja mä olen nyt seurannut hänen muutosta ja elämäänsä niistä jutuista, mitä hän mulle kertoi luottamuksellisesti, vaan niin kuin siinä niitä asioita, mitä hän haluaa muuttaa. Ja ne on niin kuin nyt in action hänellä ja mä näen niitä niin kuin sitä hänen matkaansa nytten noin Facebookin kautta ja mä olen etuoikeutettu siitä, että hän jakoi sen minun kanssani. Ja sitten siellä on se laudan halkaisu. Se on monille kova juttu ja itsekin olen sen muutaman kerran tehnyt. Kyllä, mä oon nähnyt. Joo, niin, ja mulla ne videollakin. Hyvä. Joo, ja se on tietysti. Ja siinä päästään ihan eri, se on ihan eri juttu lukea kirja pelkästään, kun sitten käydään oikeasti ne käytännössä läpi. On niin helppo lukea kirja ja todeta niille tehtäville, että mä nyt en tee niitä. Ja jos sulla on se kirja kotona, niin mä tsemppaan. Ja jos ei sulla ole, niin tsemppaan tietysti hankkimaan sen, mutta tsemppaan tekemään ne harjoitukset. Ei vaan lukemaan, vaan niin kuin oikeasti miettimään niitä juttuja, mistä sinne kirjassa puhutaan. Silleen sitten saa, voisi sanoa, että se maksimaalisen hyödyn. Joo. Se vastuu on itsellä aina tekemisessä. Kyllä, joo. Kyllä. Tuleeko sulla jotain muuta mieleen? Niin kuin, tänne itse asiassa voitaisiin siihen, että kaikki ei ole varmastikaan mennyt silleen niin kuin putkeen tässä vuoden aikana, eikä se nyt ihan se yksi viikonloppu muuttanut kaikkea, vaan siellä on tullut niitä ikäviä tilanteita. Mitkä sä sanot, että sulla olisi sellaiset niin kuin suurimmat voimavarat ollut, tai mitä sä oot tehnyt, mitä sä oot niin kuin käyttänyt jotain oppimaan tai jotain, miten sä oot päässyt niistä eteenpäin? No siis yksi asia, mikä on tärkeä niin kuin huomata, että niin kuin, tämä ei ole suora tie, vaan tämä on tämmöinen niin kuin mutkikas tie, ja mikään suunnitelma tai laihdutuskuuri ei, tai ihan mikä tahansa, niin se ei kaadu mihinkään niin kuin yksittäiseen juttuun. Ja että välillä kompastutaan, noustaan ylös, pyyhitään pölyt ja mennään eteenpäin. Mutta että yksi semmoinen tärkeä asia on ollut mulla niin kuin sellainen, että kun mulla tapahtuu jotain, siis jotain hyvää tai pahaa tai joku sattumus tai mikä tahansa, niin kun mä elän niin kuin läsnä olevasti, niin mä koko ajan niin kuin kyllä niin kuin tässä pitkin matkaa, niin mä pysähdyn niin kuin edes 5 sekunniksi tai 10 sekunniksi niin kuin miettimään, että mitä juuri tapahtui, niin kuin, että onko tässä niin kuin joku oppija ja onko joku niin kuin sanoma. Ja sitten on ollut niin kuin siis sellainenkin asia, että kun tulee joku oivallus tai joku tapahtuma, niin sitten hetken niin kuin pohtii sitä, että tuli, niin kuin, siis saattaa tulla niin kuin menneisyydestä joku asia, niin sitten sä niin kuin kysyt vaan, niin kuin sanot niin kuin ikään kuin kiitos, ja sitten niin kuin kysyt siltä, no mitä sä niin kuin nyt halusit niin kuin sanoa. Että, ja sitten semmoinen tärkeä asia on, mä oon niin kuin kans niin kuin huomannut, mikä mulla itsellä niin kuin muuttui, ja nyt mä näen sitä hyvin voimakkaasti mun ympärilläni, on se, että miten sä puhut itsellesi, millä äänensävyllä ja mitä sä puhut itsellesi. Ja siinä on niin kuin viva. Ne on osittain sama asia, osittain niin kuin kaksi eri asiaa, mutta se on niin, niin tärkeää se, että mitä sä puhut itsellesi. Mä oon huono, mä en osaa, mä oon huono, mä en osaa. Niin ei, kun mä oon hyvä, mä osaan sen. Jos sen nyt vielä osaan, niin kohta mä osaan. Että niin kuin, kun sä vaan niin kuin käyt sitä sisäistä dialogia, niin se vaikuttaa siihen tietoiseen mieleen ja sitten siihen alitajuntaiseen mieleen, mutta myöskin niinku se, että miten sä puhut. Ja nyt mulla jotenkin aistit herkällä tälle asialle nyt mun henkilökohtaisessa elämässä, kun mä näen ja kuulen niinku ihmisiä, niin mä oon surullinen siitä, niinku, että kun, miten ihmiset puhuu itsellensä. Ja yksi juttu voi haluaisin kertoa, kun se kysymys oli, että mikä on semmoisia tärkeitä juttuja, niin mun mielestä se oli fantastinen päivä se, me oltiin Elämäsi vuosi jengin kanssa silloin tammikuussa ja suunniteltiin se vuosi. Että kun mä olisin ollut 20-vuotiaana tai 30-vuotiaana tai edes 40-vuotiaana semmoisessa päivässä, siis me oltiin 9 tuntia, mitä meitä oli noin 25 ihmistä ja me suunniteltiin meidän vuosi, niin kuin 4 osa-alueen ympärillä, niin kuin viikko, kuukausi, suunnitelma, koko vuosi, että mitkä meidän niin kuin tavoitteet on niin kuin ihmissuhteiden, talouden ja työn ja fyysisen ja näiden osa-alueiden osalta. Ja se oli mun mielestä niin kuin niin voimaannuttava päivä myöskin, että en mä koskaan eläessäni niin kuin suunnitellut mun vuotta
niin kutsutusti ja vielä niin kuin 4 eri osa-alueen osalta, että meillä on siellä niin kuin kvartaalisuunnitelmat nyt ja mä oon sillä matkalla niin kuin aidosti, että ja mä oon niitä asioita niin kutsutusti saavuttanut jo, mitä mä sinne niin kuin kirjasin, niin se oli niin kuin hieno päivä. Mukava kuulla. Joo. Ja se oli itse asiassa ekaa kertaa järjestettiin nyt ja ihan siinä muodossa. Ja siinäkin oli se porukasta tuli voima. Kyllä. Joo. Ja se on tärkeää. Ja siis se on itse asiassa yksi rankimpia juttuja niin kun kerätä se. Munkin oli tarkoitus joskus jo joulukuun alussa suunnitella tämä vuosi. Mutta en mä saanut itteni liikkeelle. Että sitten se oli siinä vuodenvaihteen paikkeilla, kun mä rupesin sitä suunnittelemaan. Mä käytin sitten siihen useita päiviä. Tänä vuonna taisin käyttää joku 6-7 päivää. Että joka päivä jonkun tunnin ajan suunnittelin, että mitä kaikkea mä haluan viedä. Ja se on sitä omaa tärkeää aikaa, mikä pitää ottaa itselle. Ja silleen väliä, että missä tilanteessa olet elämässä, niin mun mielestä on tärkeää ottaa. Joo. Jos sulla menee hyvin, niin sä teet sen, niin se auttaa siihen, että menee hyvin. Jos sä oot todella huonossa tilanteessa, niin sitten sä pystyt niinku suunnittelemaan sitä, että miten sä pääset ulos siitä tilanteesta. Joo, ja se on vähän siis semmoinen, niin kuin, se ei ole välttämättä, jos joku vierastaa tavoitesanaa, niin se ei ole tavoitesuunnitelma. Se on vähän niin kuin semmoinen toimintasuunnitelma, että näitä asioita mä aion tehdä tässä kuukaudessa ja vähän niin kuin miettiä ja et cetera. Ja kun sä käytät sen ajan niin kuin niiden pohtimiseen, niin ne jää sinne niin kutsutusti alitajuntaan ikään kuin muhimaan. Ja mulla on niin kuin siis semmoinen fiilis jo nyt, siis me eletään nyt kesäkuuta, että voi hurja, kun mä pääsen suunnittelemaan niin kuin ensi vuotta, ja onko se sitten taas elämäsi vuosi ihmisten kanssa silloin tammikuussa, vai tehdäänkö se joulukuun puolella, vai teekö mä sen yksin? Voi olla, että mä lähden niin kuin toteuttamaan sitä yksin, mutta että se, että sä teet sen porukassa muiden ihmisten ympärillä sinun ohjaamana, niin silloin se lopputulos on kyllä ihan varmasti parempi, ja ryhmässä oli niin kuin se voima, ja sielläkin niin kuin oli, niin kuin juteltiin ja keskusteltiin ja sparrattiin niin kuin toisiamme, ja välillä sitten sä olit semmoisessa niin kuin umpikujassa, että niin kuin sä tiesit, mitä sä haluat, mutta sä et osannut pukea sitä sanoiksi, niin sit sä parrasit lähellä istuvan ihmisen kanssa, miten mä niin kuin nyt muotoilen tämän, mitä mä haluan niin kuin sanoiksi, ja niin kuin ryhmässä tulee se voima. Kyllä. Jos on aina, ja sillä niin kuin mä suosittelen, että ottaa niin kuin semmoisen kerran vuodessa semmoisen suunnitteluhetke. Ja jos esimerkiksi ei sun tarvi odottaa vuoden vaihteessa, juu, että Tomilla on suunnitelma, mutta jos Tomilla ei olisi suunnitelmaa, jos oltaisiin nyt tavattu, jos olisit mulla nyt ekaa kertaa valmennut, sulla ei olisi niin kuin elämää semmoista niin kuin isompaa suunnitelmaa, niin mä suosittelisin, että nyt aletaan hommia, että tehdään ekaaksi se iso suunnitelma, ja sitten lähdetään katsoa. Toisaalta jos joku ihminen on niin kuin tosi pohjalla omassa elämässä, niin silloin mä näen, että ei välttämättä ole sitä energiaa ja voimaa semmoisen ison suunnitelman tekemiseen. Joo. Ja silloin on tärkeää vaan katsoa se, että okei, että millä me päästään eteenpäin, mihin kannattaa keskittyä. Silloin tehdään ne baby step -suunnitelmat, ne pikkuaskel -suunnitelmat. Kyllä. Ja mullakin on niin siis siis mulla on nyt näitä isoja juttuja, isoja suunnitelmia, mutta joillekin osa-alueille mulla on näitä baby step -suunnitelmia niin kuin vielä, että niin kuin niitä pystyy niin kuin tekemään nyt monella tasolla. Ja nyt niin kuin sanotaan, kun tässä mennyt omalla matkalla vähän niin kuin eteenpäin, niin mä pystyn niin kuin vähän hallinnoimaan joitakin asioita. Että niitä on liikaa, mutta että niin kuin sanottu, ne isot jutut, niin ne on vain 1 ja 3 kuukautta ja näin. Mutta että semmoisia pikkumuutoksia. Hmm. Että välillä pysähdytään hetken niin kuin miettimään, että miten tämä päivä on mennyt ja näin. Esimerkiksi mulla on kiitollisuushetket tullut. Ei mulla ollut koskaan aikaisemmin. Niin kuin, että kiitollisuus, niin kuin, että se on siinä mun aamustrategiassa, niin kuin, että kun mä oon tehnyt se mun 30 minuutin heräämistrategia, niin mulla siinä noin 5 minuutin kiitollisuushetki, että mä niin kuin mietin niitä asioita, mistä mä oon kiitollinen, ja se on niin kuin ollut voimaannuttava asia. Se varmasti se muuttaa se, ja tää helposti mieli ajattelee, että no onko se nyt niin väliä. Mutta vitsi, kokeile. Tee 5 minuuttia joka ikinen päivä, vaikka seuraavan viikon ajan. Ja kerro sitten itsellesi, että oliko se merkitystä vai ei. No. Se on sitä pysähtymistä. Ja me ei aina tajuta, niin kun, että mistä me ollaan niin kun kiitollisia. Ja sekin on ollut niin kun hyvä oppi, että kun ollaan kiitollisia, aina tulee niin kun mieleen lapset niin kun heti ekana. Mutta että kun ne voi olla semmoiset pienet jutut, niin kun, että kiitollinen, hei mä oivalsin tänään, kiitollinen, että mä kohtasin sen ihmisen, tai hei kiitollinen, mä sain sen kaupan, tai tällainen, että niin kun on niin kun
ei ne aiheet, mistä voi olla kiitollisia, niin ne ei vaan lopu, mutta me ei vaan niin kuin nähdä niitä, niin kuin, että sitten niin kuin, että sit voi olla ihan mistä tahansa niin kuin kiitollisia, että huomenna mä herään, niin mä tiedän ainakin, että tämä tilaisuus ja Ilkka Koppelomäki on mun kiitollisuuslistalla. Tämä on ollut niin voimaannuttava niin kuin kohtaaminen taas. Niin. Ja sitten taas seuraavana päivänä joku toinen juttu. Kyllä, joka päivä ne mitä silloin. Eikö se haittaa, vaikka se joka päivä samoja? Joo, ei, mutta että kun käyttää vähän mielikuvitusta, niin kyllä se sitten laajenee muut kuin lapset, joka se on semmoinen kestoaihe. Niin kuin. Kyllä. Joo, joskus ihmiset käsittää sen väärin, että tästä joka päivä keksii uusia juttuja. No ei, että kyllä se voi tulla joka päivä, niin kuin, ja mä oon joka päivä ainakin mun perheestä kiitollinen. Joo, kyllä. Eikä niin kuin se ole yhtään tylsä. Se aihe ei kärsi inflaatiota pätkän vertaa. Ei, joka päivä voi olla. Ja totta kai sitä kohtaa perheen erilaisena, kun on niin kuin kiitollinen. Eikä se ole sillä tavalla, että joo, kyllä mä tiedän, että mä oon kiitollinen, vaan niin kuin ihan oikeasti kokee sen, että mä oon kiitollinen siitä. Ja nämä on siis, niin kuin, kun aloitetaan tämä siitä, että Tomo on ollut niin kuin haastavassa tilanteessa, nämä on niin kuin tosi pieniä, yksinkertaisia juttuja ja äärettömän tärkeitä siihen, niin kuin, siihen kasvuun nousuun. Ja nyt me voitaisiin itse asiassa ottaa hetki silleen, että kerros nyt sitten, niin kuin, että mitä sulla on oikeasti tapahtunut. Että sä näytät hyvältä ja näyttää, että sulla menee hyvin, mutta sitten kuitenkin sä oot sanonut, että ei ole niin isoja muutoksia. Että niin kuin, esimerkiksi se velkatilanne nyt ei ole muuttunut, mikä oli yksi niitä suurimpia niin kuin ongelmia. Mutta mitä konkreettista on tapahtunut tässä matkan varrella? Jos lähdetään ihan siis tämmöistä asiasta, että niin kuin paino on lähtenyt pois pysyvästi 9 kiloa. Niin kuin, että jos sieltä nyt kamerasta näkee, niin kumpua on vielä vähän, mutta että se on vähenemään niin kuin päin. Ja siinäkin oli niin kuin se painonpudotuksen niin kuin aiheena ja mistä se niin kuin lähti liikkeelle, niin en mä ole laihdutuskuurilla. Enkä mä oon niin kuin tehnyt niin kuin mitään semmoista niin kuin radikaalia sen asian eteen, vaan että mä olen tehnyt elämäntapa muutoksia sen, jonka niin kuin seurauksena paino on lähtenyt meneen alaspäin. Ja mä voin paremmin. Ja ihmiset niin kuin näkee, siis toki mä oon niin kuin freesimmän näköinen, kun ei ole enää silmäpusseja tällainen näin, mutta se paino on ollut yksi niin kuin semmoinen iso asia, mikä tässä niin kuin matkan varrella ja se läsnäolo se mainittiin jo mutta että sitten niinku semmoiset isot asiat mikä niinku oli vaati niinku aikansa ja tällainen niin oli se avioero ja mä tiedän että niinku näitten ystävien tukielämäsi vuodessa niin ilman heitä mä en olisi niinku selviytynyt edes näin hyvin siitä. Se on niin yksittäinen dramaattinen niinku asia se muutos ja tässä on ollut niin kuin, että mikä on muuttunut, niin muuttunut on se, että mä oon saanut fantastisia hyviä ystäviä sieltä elämäsi vuoden niin kuin ihmisistä ja sieltä on tullut paljon ystäviä, mutta sitten siellä niin kuin on muutama niin kuin oikein niin kuin erottautunut niin kutsuttu sydänystäviksi ja mä ikuisesti kiitollin, että mä oon heidät niin kuin kohdannut ja he ovat muuttaneet minua, että tässä ei ole aina vaan niin kuin se, että minä olen muuttunut. Mä oon nähnyt heissäkin muuttunut, hekin on muuttunut, me ollaan muututtu yhdessä ja me ollaan tehty yhdessä niin kuin tätä matkaa. Mutta sitten niin kuin se yleinen muutos muuten, niin kuin, että mitä mä vaan niin kuin näen ja aistin tämän elämän. Ja sitten oli myös niin kuin yksi tärkeä asia oli se, että niin kuin mä tuossa ihan alussa sanoin, niin kuin, että mun piti heti hakea töitä. Niin mä en sitten... Siinä kävi 2 työpaikkaa, mutta mä en viihtynyt siellä ja siellä oli henkisesti ahdistuneita, niin kuin minä en ollut, vaan se ilmapiiri niissä paikoissa ei ollut niin hyvä kuin ne niin kuin pitäisi olla. Ja sitten mä sain ennen kaikkea niin kuin voimaa hakea uusia duuneja. Ja mulla oli, niin kuin, mä sain drivea hakea uusia työpaikkoja, mulla oli paljon niin kuin asioita vireillä ja hyviä keissejä meneillään. Et se oli sitten vaan niin kuin sitten... Kohtalo on se, että itse asiassa se mun seuraava työpaikka tulikin tää elämäsi vuoden sisältä, mikä on niinku kans niinku huikea juttu. Mutta yleisesti se isoin asia on se, että on saanut voimat ja elinvoiman niinku takaisin ja sen iloisuuden asioita toteuttaa. Ja niinku sä oot korostanut sen, mikä niinku elämäsi vuoden osalta on niinku ollut se, että
niin kun mun tilannehan oli se, että mä olin siellä alhaalla, mutta kun elämäsi vuoteen tulee, niin ei tarvi olla niin kun asiat huonosti. Tänne voi tulla, kun menee helkkarin hyvinkin. Ja se on niin kun tärkeä niin kun huomata, että tämä niin kun, tää on nyt vaan mun tarina, että mä tulin sieltä alhaalta ylös, mutta tähän voi tulla semmoinenkin, joka on jo kaikki asiat niin kuin sillain näennäisesti hyvin tai on oikeasti hyvin, mutta että viedään asiat niin kutsutusti next levelille. Ja se, mikä sulla on ollut ajatus tämän elämäsi vuoden osalta, että nämä asiat nopeutuisi. Mm. Ja mä allekirjoitan sen niin kuin nyt täysin, että nämä uudet asiat ja tavoitteet, mitkä mulla on ollut, niin siis kyllä mulla on semmoinen fast forward nyt niin kuin päällä, että nämä asiat tapahtuu niin kuin normaalia nopeammin. Ja yksi asia, mä tiedän, niin kuin tämä mun talousasia, niin se tulee nyt vaan korjaantumaan niillä asioilla, mihin mä oon saanut energiaa, voimaa ja oivalluksia ja myöskin niin kuin apuja. Eli mä oon kohdannut myöskin nyt tämän mun uuden muuttuneen elämän takia ja ansiosta niin kuin uusiin ihmisiin, että mä oon verkottautunut. Ja se, mikä tässä on hienoa näissä tilaisuuksissa, että sä tapaat samanhenkisiä ihmisiä, jotka ovat myöskin kiinnostuneita siitä muutoksesta. Ja ne ihmiset ovat niin kuin sit kans ihan niin kuin eri liike-elämän ja kulttuurin taustasiakin, et cetera. Et ei se kato niin kuin tutkintoa tai ammattia, mitä sä oot, mutta sä oot vaan kiinnostunut siitä henkisestä niin kuin kasvusta. Ja tähän ihmisporukkaan niin kuin mahtuu, niin kuin sanotaanko, muurarista juristiin tai lääkäriin. Että niin kuin tosi fantastisia ihmiskohtaamisia, jolta mä olen saanut apua tai oppinut. Että kun niin kuin, tämä on ollut siltä osin niin kuin huikea matka. Ihan käsittämättömiä ihmiskohtaamisia. Ja sitten tämä mun kohdalla vielä niin kuin tehnyt sen, että mä oon nyt lähtenyt jo Suomen rajojen ulkopuolelle tässä niin kuin mun henkisen kasvun matkalla. Että mä olin tuossa 2 viikkoa sitten Zürichissä kansainvälisessä huippuluokan esiintymiskoulutuksessa, missä oli maailman parhaat niin kuin esiintymiskouluttajat, joka tukee nyt mun puheuraa, sillä mä haluan puhua jatkossa niin kuin enemmän. Ja siellä oli 300 ihmistä ympäri maailmaa ja aivan fantastinen porukka. Ja sielläkin oli ihan niin kuin, että se oli jännä homma, että sieltä porukasta niin kuin valikoitu kans niin kuin muutama oikein semmoinen, joiden kanssa vaan niin synkkas, ja niiden kanssa ollaan nyt oltu Facebookin yhteydessä, LinkedInin yhteydessä ja connectioneita, ja mä tapasin siellä yhden suomalaisrouvankin, joka oli yhteydessä muuhun ja kertoi, että mitä kohtaamisia hänellä oli ollut siellä, ja hän on niin kuin tehnyt siis kauppaa ihan siis käsittämättömän hienolla summilla, että siellä vaan niin kuin ihmiset, jotka on ollut oikeassa moodissa, niin on niin kuin yhdistynyt. Ja se on esimerkki siitä, että kun sä oot jossain tilaisuuksissa tai tällainen näin, niin ole aktiivinen, juttele, verkottaudu, ole rohkea, tule kuplastasi ulos, juttele. Sillä jos sä oot vaan hiljaa, silloin mitään ei tapahdu. Et siinä on taas vastuu kanssa, että mennä juttelemaan ihmisille ja kohtaamaan niitä. Kyllä. Älä jää yksi. Uskalla kertoa, mikä on rehellisesti sun tilanne. Kerto se itsellesi, kerto se jollekin. Kun sä kerrot sen jollekin, joku pystyy oikeasti jeesaamaan auttaa sun. No, kun ne kanssaihmiset, jotka kanssa tässä niin ollaan tekemisissä, kun ne ei tiedä, niin ne ei voi auttaa. Ja ihminenhän on sellainen, että meillä, niin kun, mä uskallan niin kun väittää se, että kaikki me ihmiset halutaan auttaa. Se on meissä niin kuin syvään sen rakentamisen, sen auttamisen halu, mutta että jos ei niin kuin siitä tiedä, niin on vaikea niin kuin auttaa. Ja siis, ja yksi konkreettinen asia, mitä mäkin olen niin kuin oppinut tässä näin, niin kuin pyydä apua. Et ole avoin, ja sitten niin kuin tärkeä niin kuin huomata se, että sä pyydät niin kuin vilpittömin aikein apua. Ja oot niin kuin avoin ja rehellinen, että hei, nyt on pieni niin kuin ongelmapula, että voitko auttaa. Ja kun sä kysyt ihmiseltä, voitko auttaa, niin kyllä mä niin kuin 99% väitän, että ihminen niin kuin auttaa. Kyllä. Antaa hyvän kiertää. Ja sitten myöskin niin kuin se, että mä koen niin kuin nyt tärkeänä, että mä oon kertomassa mun tarinaa, niin on se. Mutta että sitten kun mä ajattelen nyt, että mä oon matkalla ylös, niin mä mietin, että ketä mä otan tässä matkalla ylös mukaani. Että onko nyt joku, jota mä voin auttaa tässä matkalla niin kuin ylös. Ja niitä on ollut. Ja me ei voida elää kenenkään puolesta niin kuin mitään, mutta jos sä niin kuin näet tai kohtaat jonkun, jota sä voit niin kuin auttaa, jeesata, antaa vinkin, pitää kädestä, kuunnella, niin sulla, mä sanon näin, että sulla on vastuu, että kun mä olen saanut apua, niin minulla on vastuu myöskin antaa apua muille ja mennä ylös.
Ja tämä on paljon astempaa niin kuin matkalla ylös, kun tämä voi tehdä yhdessä jonkun kanssa. Kyllä, ehdottomasti. Ehdottomasti saa vielä. Hyvä, meillä on ollut mun mielestä aivan todella inspiroiva keskustelu. On niin, niin mukava kuulla tätä tarinaa ja kaikkea. Siis mä oon tiennyt kuitenkin, kun me ollaan tässä vuosi käyty näitä juttuja läpi, niin on paljon tiennyt sun matkasta. Mutta tässä on tullut paljon semmoistakin asiaa, mitä mä en ole tiennyt ollenkaan. Ja myös tosi hyviä juttuja jaettavaksi just ihmisille, ketkä saattaa olla samassa tilanteessa. Tai... Kiitos kutsusta. Niin, kiitos sulle, että tulit. Ja, ihan huikeeta. Onko jotain semmoista, mitä sä haluaisit vielä, niin tässä on tullut paljon vinkkejä muuta, mutta onko jotain, mitä sä haluaisit vielä sanoa tai kertoa esimerkiksi semmoiselle ihmiselle, joka on samanlaisessa tilanteessa, että joku, joka on tehnyt konkurssin ja, on pohjalla omassa elämässä ja tuntuu, että ei pääse. Niin kun sä kuvittelet sen tilanteen, missä sä olit, niin minkä vinkin sä antaisit nytten semmoiselle ihmiselle? Voit ajatella myös, minkä vinkin sä antaisit itselle silloin, kun sä olit siinä tilanteessa, mutta miten nyt vaan? Siis silloin, kun sä oot siinä niinku pohjalla, niin sä oot niinku yksin, niin pitää vaan lähteä niinku ajattelemaan niitä asioita, että mistä mä voisin saada apua, niinku rohkeus siihen apun pyyntöön, mistä sä voit saada sitä apua. Ja myöskin on tärkeää niinku miettiä niitä ihmisiä, jotka on siinä sun ympärilläs, että ovatko ne rakentavia ja hedelmällisiä ja onko ne ihmisiä, jotka pitää sut siellä alhaalla. Mä oon tunnistanut niin kuin nyt monta semmoista niin kuin keissiä, niin kun kuuntelee niitä tarinoita, että et välillä pitää tehdä kipeitä päätöksiä ja vaihtaa sitä lähipiiriä. Ja se voi olla myöskin niinkin radikaali, että se puoliso vaihtuu tai se seurustelukumppani tai avokumppani tai näin. Että niin kuin olla vaan niin kuin kriittinen, niin kuin ne ihmiset, jotka on siinä sun ympärilläsi. Mutta että ennen kaikkea on niin kuin se, että aukaise se suus ja pyydä apua ja mieti niitä niin kuin foorumeita. Sitten niin kuin ystävät, luottohenkilöt, positiivisuus, baby steps, kurinalaisuus. Ja se kurinalaisuus, mä sanon niin kuin siinä asioissa, on se, että sulla on itsellä vastuu niistä muutoksista ja niistä asioista, niin kuin mitä tehdä, kun se on vaan näin, että kukaan ei tule sieltä niin kuin noukkimaan sieltä sulla niin kuin ylös. Ja sitten armollinen niin kuin semmoista asiasta, että välttämättä ne asiat ei niin kuin tapahdu niin kuin nyt just näin, niin kurinalaisuutta, usko, tee, toimit ja sitten niin kuin miettiä, niin kuin koittaa oppia sitä läsnäolon elämistä siltä, että joku ne asiat, mikä on niin kuin tapahtunut tällainen, että sä niin kuin hetken niin kuin mietit. Ja sitten niin kuin mä sanoisin näin, että tärkein väline on se peili. Eli mene peilin eteen ja ole kriittinen ja ole ennen kaikkea rehellinen itsellesi. Sillä ne asiat ja ne vastuut, niin ne on siellä peilissä, minkä sä näet, eli sinä itse. Siellä on se totuus ja siinä kohtaa tulee se sana armollisuus, että se voi olla ulkopuoliset syyt, jotka on ajanut sut alas tai sitten sä oot se itse, mutta kyllä se totuus löytyy siitä peilistä monasti, se mikä on vienyt sut alas, mutta ennen kaikkea se totuus löytyy sieltä peilistä, joka nostaa sut sieltä ylös. Eli mä uskallan väittää sen, että me ihmisillä on taipumus siitä, että me ei olla rehellisiä itsellemme. Ja se on asia, minkä kanssa mä niin kuin väärin sanon taistelen, mutta se on asia, jota mä opettelen joka päivä. Niin kuin on semmoinen umpirehellisyys itseäni niin kutsutusti kohtaan. Ja siinä kohtaa sitten tulee, kun me olemme itse kriittisiä itsemme kohtaan, niin tulee niin kuin se anteeksianto ja arvollisuus. Niin kuin se on vähän semmoinen kolmio, joka niin kuin se kiertää. Mutta elämä on ihanaa nytten, kun tulee oivalluksia niin kuin Saari, mä rakastan sanaa oivallus, niin kun, että niin kun joka päivä tulee niin kun oivalluksia ja se on niin kun ihanaa. Ja se oivallus on, niin kun, välillä se voi olla vähän niin kun tuskaisaa oivaltaa jotain asiaa, mutta samaan aikaan niin se on äärimmäisen vapauttavaa. Kyllä. Hei, mitä saanko tarkentaa vielä tai kysyä tarkennusta, mitä sä tarkoitit, että mennä peili eteen ei olla kriittinen? Ja rehellinen ja armoinen. Mutta siis tämä kriittinen sana meinaa yllätti mut. Että jos on pohjalla ja silloin yleensä on niin kun aika ikävä olla,
niin sitten jos joo, menee peilin eteen ja on kriittinen, niin, niin siis, mulla tuli ekaksi ehkä sitten silleen, että... Niin, kun... siis että sä oot siinä kohdassa, sä oot niin kun, siis se kriittisen niin kun rehellinen itseesi niin kun kohtaa, että älä nyt niin kun yritä kusettaa ketään, että on niin, kun niin kriittinen sen asian suhteen, että tuo se asia niin kun pintaan, käsittele sitä, ole umpi rehellinen ja kun ihmisellä on niin kun nyt taipumus, että ei olla niin kuin, haetaan ehkä vielä niin kuin sen lopullisen totuuden myöntämisen suhteen, niin pääseekö tästä niin kuin nyt pois, nyt livahtaa niin kuin jotenkin, vaan että siinä tulee niin kuin se kriittisyys. Sillä voisi ehkä olla joku toinen sana, mun sanakirjassa se on kriittisyys. Se ei ole helppoa. Siis mä olen sillä matkalla edelleenkin joka päivä. Mutta että mä vaan niin kun oon oppinut niin kun nyt olemaan kriittinen. Mutta mulla on osittain, niin kun, mä haluaisin ehkä vielä niin kun loppukaneettina niin kun tulla se, että mä ehkä välillä rääkkään itteeni niin kun tarkoituksella. Se ei tarkoita, että mä olen jossain masennuksen syvässä kuopassa tai näin, mutta että mä niin kun, mulla on niin kun nyt kasvanut se rohkeus miettiä niitä jotain asioita tai kipeitä asioita tai näin, mutta se on nyt mun tapani niin kun vaan niin kun, no niin, käsitellään sitä näin ja... Sitten se on käsitelty ja se on mennyt eteenpäin. Ja se nopeuttaa niin kuin tätä prosessia. Ja se nopeuttaa sen takia, kun sä oot rehellinen, uskalla tuoda ne ajatukset pintaan, käsitellä ne näin. Ne ei välttämättä niin kuin ratkee, mutta ne, kun ne tulee tähän pintaan, niin se jo niin kuin helpottaa. Kyllä. Kuulostaa erittäin hyviltä vinkkeiltä. Ja toivon, että niistä on todella paljon vinkkejä. Jos ei sulla ole tämmöisiä ongelmia, tilanteita, niin... Auta jeesaan niitä, jotka, jos sä tiedät, että joku on vastaavassa tilanteessa, kun Tuomo on ollut, niin lähetä linkki tähän videoon ja katsoa. Koska yksi, niin kuin, mitä mä haluan saa, mitä haluat kirjalla tehdä, niin on se, että mä haluan jollakin tavalla tsempata, jeesata, rohkaista niitä ihmisiä ja auttaa uskomaan niitä ihmisiä, jotka on jossain todella ikävässä tilanteessa, että sieltä pääsee pois. Sieltä on mahdollista päästä pois. On. Aina on toivoa. Joo. Aina on toivoa. Ja sitten vielä sit, hei, semmoinen lopuksi, jos me joskus näet minut jossain tilaisuudessa tai kadulla tai näin, niin mulle saa aina tulla juttelemaan. Kyllä, siis Tuom on tosi rento tyyppi. Ja todella mukava, että tosiaan tuli tänne. Ja kiitos hei. Sulle. Ai niin. Pinkit paidat. Niin. Joo, me ollaan sattumalta oltu usein pinkespaisa, mutta tänään oli kyllä laskelmoitu juttu. Niin, no, tänään oli laskelmoitu juttu. Siis mä tiesin, että mä tuun tänne pinkespaidassa ja sitten tää on mun tavaramerkki. Kyse on aina loppujen lopuksi tästä sydämestä, että ihmiset tuntee mut jo tätä Pink Man, yeah. Pink Healing Talks. Joo. Yeah. Tää on mun pojankin lempiväri ja mä oon alkanut tykkää ihan sikana. Ja mulla on monia pinkkejä juttuja. Mulla on mun vanha iPodikin, sekin on pinkki. Joo. Joo, mutta hei, kiitos sulle, kiitos. Että oot kattonut tämän haastattelun. Mä todella toivon, että tästä on tullut jotain konkreettisia, hyviä ideoita sun omaa elämää. Älä yritä ottaa kaikkea tai joku yksi juttu. Jos ei sulla vielä saa, mitä haluat kirjaa, niin suosittelen hankkimaan sen, mistä ikinä saatkaan sen helpoiten, joko meidän verkkokaupasta tai kaupasta. Ja oot tervetullut toki saa mitä haluat valmennukseen. Tässä puhuttiin monista muistakin valmennuksista, mutta se on se, mistä kannattaa aina aloittaa. Että siellä me selkeytetään, millä tämä menee ja toivottavasti nähdään jossakin. Kyllä, tervetuloa mukaan jengi. Kyllä, mutta pääjuttu, niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemminkin, että jos tämä voisi jeesata jotain ihmisiä eteenpäin, saa mitä haluat kirjan. Idea on se, että mä haluan jakaa hyvin yksinkertaisia juttuja ihmisille, joilla olisi merkitystä omaa elämään. Ja mahdollisimman moni ihminen ei eläisi katkeraa elämää, vaan hyvää elämää. Niin, jos sä tiedät ihmisiä, josta olisi jotain iloa tästä videosta, niin jaa tämä eteenpäin. Mutta näillä sanoilla, kiitos Tom. Kiitos. Tämä oli mahtavaa. Niin oli. Hyvä. Kiitos, että tulit mun elämääni. Kiitos. Nähdään. Moi. Tämä oli hyvä.